Hei vaan kaikki. Terveisiä Brysselistä. Tämä on nyt meidän Vision Meppikurssin mun osuuden toinen jakso. Viime viikolla me keskusteltiin kauppapolitiikasta ja meillä oli todella hyvät alustukset, hyvät keskustelut ja paljon kysymyksiäkin osanottajilta. Ja nyt jo vähän johdantona siinä edellisen kerran lopussa niin me päädyttiin tähän EU:n yritysvastuudirektiiviin. Ja meillä on taas loistavat puhujat ja odotan paljon meidän kaikkien yhteiseltä ajatusten vaihdolta. Eli tämä on siis kaksiosainen verkkokurssi, jossa tutustutaan EU-kauppapolitiikan, ihmisoikeuksien ja ympäristövälisiin yhteyksiin. Ja esittelen meidän puhujat ensimmäiseksi. Sonja Finnair, toiminnanjohtaja Finnwatchista, joka johtaa siis kansalaisjärjestö Finnwatchia ja tutkii sen kautta yritystoiminnan globaaleja vaikutuksia. Finnwatch on myös erittäin tunnettu Suomeen sidoksissa olevien vastuullisuutta perkaavista raporteistaan. Niistä on ollut minullekin paljon hyötyä. Finnwatch myös koordinoi kansallista yritysvastuulakia Suomeen, on ajanut myöskin ykkösketjun kampanjaa ja ollut mukana edistämässä EU-laajuista lainsäädäntöä, joka nyt on siis meneillään. Suomalainen laki on hyllyllä. Sitten työ- ja elinkeinoministeriön valtiosihteeri Ville Kopra, joka on työministeri Tuula Haataisen valtiosihteerinä ollut mukana Suomen kannanmuodostuksessa EU-komission yritysvastuulakiesitykseen ja seurannut asian käsittelyä ministerineuvostossa. Ja sitten meillä on Paulikin vastuullisuusjohtaja Lea Rankinen, joka on tehnyt pitkän uron vastuullisuuskysymysten parissa ja hän vetää nykyään Paulikin vastuullisuustyötä. Lea on ollut aktiivinen myös Euroopan tasolla eurooppalaisten yritysten yhteenliittymässä Amforissa ja sen yritysvastuujärjestelmä BSCIssä. Ja meillä on mukana myös S-ryhmän vastuullisuusjohtaja Niina Elomaa. Niina on toinen Suomen yritysvastuukentän konkari ja ennen nykyistä työtään S-ryhmässä hän työskenteli vastuullisuustehtävissä Fatzerilla. Ja pitäisiköhän mun sanoa, että Lea Rankinen toimi aikaisemmin S-ryhmässä yritysvastuukysymysten parissa. Ja näin johdannoksi ennen meidän puhujien puheenvuoroja kerron, että Euroopan komissio julkaisi viime vuonna kauan odotetun esityksen EU:n laajuisesta yritysvastuulaista. Lakiesitys on nyt parlamentin käsittelyssä ja se toteutuessaan asettaa yrityksille uusia velvoitteita ihmisoikeuksien ja ympäristön kunnioittamisessa yrityksen toiminnassa ja sen arvoketjuissa. Lakiesitykseen on johtanut kehitys, joka sai alkunsa jo vuonna 2011, kun YK:n ihmisoikeusneuvosto hyväksyi YK:n yrityksiä ja ihmisoikeuksia koskevat ohjaavat periaatteet. Niiden mukaan valtiolla on velvollisuus suojella ihmisoikeuksia, mutta, ja tämä oli radikaalia ja uutta, myös yrityksillä on velvollisuus kunnioittaa niitä. Ja sitten ennen kaikkea, ja usein ehkä unohdettuna on se, että kolmanneksi näissä ohjaavissa periaatteissa sanottiin, että jos yritykset syyllistyvät vakaviin laiminlyönteihin koskien ihmisoikeuksia, niin niiden laiminlyöntien uhreilla pitää olla oikeus saada hyvitystä ja korvausta, eli oikeutta. Monet edelläkävijäyritykset on jo pyrkineet toimeenpanemaan YK-periaatteita vuosien ajan, mutta kun ei ole ollut sitovaa lainsäädäntöä EU:ssa eikä missään muuallakaan, niin jotkin yritykset ovat laiminlyöneet näitä periaatteita ja rikkoneet ihmisoikeuksia vastaan. Kun ei ole ollut tasasta pelikenttää, niin myöskin edelläkävijöiden ihmisoikeustyö on vaikeutunut. No sitten EU:n yritysvastuudirektiivillä tullaan asettamaan, tässä tuli muuten nyt joku, mä en tiedä kuuluuko mun ääni edelleen, tähän tuli nyt joku häiriösignaali. Okei, no niin. Niin, siis ensimmäistä kertaa yrityksille tullaan tällä direktiivillä asettamaan lakisääteinen velvollisuus kunnioittaa ihmisoikeuksia ja noudattaa asianmukaista huolellisuutta niiden yritysten arvoketjuissa. Ja tämä asianmukainen huolellisuus, due diligence, tarkoittaa sitä, että yrityksillä tulee jatkossa olla prosessit liiketoiminnasta aiheutuvien haitallisten ihmisoikeus- ja ympäristövaikutusten tunnistamiseen, ehkäisemiseen ja korjaamiseen. Ja nyt täytyy sanoa, että vaikka alun perin puhuttiin ihmisoikeuksista, niin nykyään meidän ymmärryksemme ihmisoikeuksista on se, että sillä on hyvin kiinteä yhteys myös ympäristövaikutuksiin. Ja kolmantena, mikä tulee sieltä yritysmaailman ESG, ympäristö, yhteiskunnallinen hallinto, niin myöskin hallintakysymykset on tässä nyt mukana.
Ja parlamentti yrittää ainakin pitää tiukasti kiinni siitä, että näin siinä lopullisessa laissa tulisi olemaan, että siis ihmisoikeudet, ympäristö ja nämä hallintakysymykset. Voidaan sanoa, että komission esitys on historiallinen ja siinä on paljon hyviä elementtejä. Neuvosto hyväksyi siitä oman kantansa jo joulukuussa ja nyt parlamentti siis itse asiassa huomenna on ensimmäiset tällaiset poliittisten ryhmien väliset neuvottelut vastuuvaliokunnassa eli oikeusasioiden valiokunnassa, jossa sitten neuvottelen niin kuin vihreiden puolesta. Tämä on historiallinen edistys ja monet yritysten vapaaehtoiset toimet ovat osoittaneet, että nyt täytyy päästä myöskin tämmöisiin sitoviin, velvoittaviin lakeihin, että on ollut paljon erilaisia sertifikaatteja ja jos jonkinlaista vapaaehtoista yritysvastuujärjestelmää, mutta siitä huolimatta meillä on lapsityötä ja metsäkatoa ja monia asioita, joita me kulutuksellammekin aiheutamme. Eli nyt mä haluaisin tällä alustuksella kutsua Sonja Finnerin Finnwatchin puolesta kertomaan, mitkä hänen mielestään ovat keskeisimmät yritysten vastuullisuudessa, joita Finnwatchin tutkimuksissa on paljastunut. Ja kysyn Sonjalta, että ovatko nyt suomalaiset yritykset erityisen vastuullisia? Että tämmöistä käsitystä ainakin meille joskus annetaan. Ja eivätkö sitten tosiaankaan yritysten vapaaehtoiset toimet riitä? Miksi yritysvastuulainsäädäntöä tarvitaan ja mitkä ovat tehokkaan yritysvastuulain elementit? Sonja, sulla on nyt puheenvuoro noin puoleksi tunniksi. Ole hyvä. Kiitos paljon Heidi. Mun esitys varmaan tulee siihen näkyviin kohta. Joo, kiitos tosiaan vielä kerran kutsusta tähän tilaisuuteen. Mukava olla puhumassa näistä aiheista tutun konklaavin kanssa. Ollaan niin Heidin kuin myös Lean ja Niinan ja Villen kanssa niin oltu näistä yhteyksissä useiden vuosien ajan. Mutta tosiaan mun esityksessä nyt tarkoitus käydä läpi suomalaisten yritysten vastuullisuutta ja ylipäätään sitä, että miksi tällainen yritysvastuulaki tai yritysvastuudirektiivi tarvitaan ja sitten mitkä ne elementit olisi, jotka tekisivät siitä laista hyvän ja kunnianhimoisen ja riittävän. Vastaus siihen kysymykseen, että miten vastuullisia suomalaiset yritykset on, niin siihen ei ole yhtä vastausta luonnollisesti, koska yritysvastuu on niin laaja kysymys ja yritykset on niin erilaisia, että meillä on yhden henkilön yrityksistä valtaviin pörssiyhtiöihin haitaria ja ne toimii eri aloilla, eli on selvää, että on vaikea saada mitään yhteismitallista mittaa niiden vastuullisuudelle. Mutta ehkä systemaattisimmin asia on tuoreesti vuonna 2021 selvitetty tällaisessa valtioneuvoston kanslian tilaamassa selvityksessä, joka siis julkaistiin 2021 osana tätä Suomen kansallista yritysvastuulaki-valmisteluprosessia. Ja siinä tulokset oli ehkä, kun ajattelee tätä myyttiä, jonka Heidikin nosti tuossa esiin, että usein toistellaan sellaista käsitystä siitä, että suomalaiset yritykset olisivat muita kansainvälisiä verrokkeja vastuullisempia, niin se ei saanut tästä selvityksestä ainakaan tukea. Eli kaiken kaikkiaan tässä siis oli jaossa kokonaispisteitä yrityksille ja vain 8 yritystä sai enemmän kuin 50% näistä kokonaispisteistä. Ja selvä enemmistö, 49 yritystä, niin jäi alle 30%. Ja kaiken kaikkiaan siellä oli jopa 5 yritystä, jotka ei saanut yhtään pistettä, eli tulos oli 0%. Kaikkien suomalaisten yritysten keskiarvo tässä, jotka siis oli tämän tarkastelun kohteena, oli 78 yritystä, niin niiden keskiarvo oli noin 27%. Ja tämä ei, kuten sanottu, niin kauheasti eroa kansainvälisistä verrokeista. Eli suomalaiset yritykset on tämän selvityksen mukaan aika samalla tasolla, mitä tulee vastuullisuusprosesseihin. No sitten tässä sanassa prosessi on ehkä se juju, että minkä takia tämäkään ei kerro sitä koko totuutta. Eli tämä Corporate Human Rights Benchmark-metodologia, jota tässä selvityksessä käytettiin, se on oikein hyvä ja kattava metodologia, mutta sekin keskittyy vain yritysten tällaisiin dokumentoituihin prosesseihin. Eli siinä tarkastellaan niitä linjauksia ja asiakirjoja ja raportteja, joita yritykset on tuottaneet. Eli sekään ei sitten
mennä sinne käytäntöön, eli tarkastelemaan sitä, että mitä sitten ihan oikeasti siellä arvoketjuissa vaikkapa tapahtuu. Ja tällaista systemaattista dataa siitä, että miten yritysten vastuullisuus sitten ihan käytännössä tapahtuu tai miten se toteutuu, eli miten ne prosessit viedään käytäntöön, niin sellaista ei oikeastaan ole olemassa, mikä on ymmärrettävää siitä syystä, että niitä yrityksiä on niin paljon, niin erilaisia, ja se data se on massiivinen, että se koskisi kaikkia meidän yhteiskunnan osa-alueita. Mutta jonkun verran siitäkin voidaan sanoa, ja siihen mä menen nyt näiden meidän Finnwatchin tekemien selvitysten kautta. Finnwatch on siis yritysvastuujärjestö, joka toimii Suomessa ja keskittyy Suomessa toimivien yritysten ja Suomen markkinoilla toimivien yritysten vastuullisuuden tarkastelemiseen. Ja me tehdään vuosittain noin 5-10 raporttia, selvitystä, tutkimusta siitä, että miten eri yritysten tai teollisuuden alojen vastuullisuus toteutuu käytännössä. Ja me käytetään näitä Heidin mainitsemia YK-periaatteita meidän työn lähtökohtana. Ja tässä on muutama esimerkki meidän viime vuosien selvityksistä. En näitä käy yksityiskohtaisesti läpi, mutta ehkä nämä auttaa kuitenkin otsikkotasolla vähän avaamaan sitä, että millaisia haasteita yritystoiminnassa on. Me tehtiin 2019 T-sektoria tarkasteleva selvitys, jossa oli useita T-tiloja Intiasta ja Sri Lankasta tarkastelussa, ja havaittiin, että siellä on ihan systemaattisia ihmisoikeusongelmia, eli työntekijöille ei makseta elämiseen riittävää palkkaa, sertifiointijärjestelmillä on vaikeuksia puuttua näihin ongelmiin, alalla ei ole läpinäkyvyyttä niin, että yritykset pystyisivät välttämättä sitten, tai yritykset käyttävät sellaisia ostokäytäntöjä, että niillä ei ole välttämättä näkyvyyttä ollenkaan sinne tiloille asti. Eli ongelmat oli hyvin vakavia, ja niihin käytössä olevat työkalut niin eivät oikein toimineet niiden korjaamisessa. Sitten toinenkin esimerkki tuolla mulla on Intiasta, jossa tarkasteltiin joitain vuosia sitten Vallilan ja Balmuirin tuotteiden tuotantoa Intiassa, eli kahden tämmöisen suomalaisen tunnetun design-brändin toimintaa, ja erityisesti Balmuirin toiminnassa, joka on tällainen luksusbrändi, niin heidän nahkatuotteitaan tuotettiin hyvin huonoissa oloissa tällaisessa epävirallisessa työpajassa, jossa oli epäselvyyksiä palkanmaksussa ja niin edelleen, ja siitä seurasi sitten valtava kohu luonnollisesti. Palmuöljyn parissa ollaan tehty vuosia töitä, siellä valtio-omisteinen Neste on ollut meidän tarkastelun kohteena, ja erityisesti heidän malesialainen alihankkijansa IOI Group, jota ollaan seurattu jo vuodesta 2016 lähtien ja tehty useita raportteja, mahtaakohan olla 6 raporttia jo heidän toiminnastaan. Ja sieltä on löytynyt vuosien varrella hyvin vakavia ongelmia, jotka täyttää näitä vastaavat ilon pakkotyön indikaattoreita. Eli siirtotyöntekijöiltä on alussa, kun alettiin tarkastelemaan, niin oli takavarikoitu passeja, on ollut epäselvyyksiä palkanmaksussa. Korona-aikaan havaittiin ongelmia siinä, että työntekijöillä oli vaikeuksia päästä kotiin tai heille ei kommunikoitu, ja oli niin kuin monenlaisia syytöksiä siitä, että heitä pidettiin ikään kuin väkisin siellä tiloilla töissä. Ihan tuore raportti yritysten arvoketjuista meiltä on Israelin laittomista siirtokunnista, johon liittyen yritystoiminta edelleen jatkuu. Ja siinä oli hauska esimerkki se, että ranskalaiset yritykset ovat olleet tosi pitkään boikottien kohteena, mitä tulee niiden toimintaan Israelin siirtokunnissa, mutta nyt Ranskan yritysvastuulain voimaantulon myötä niin muutama iso ranskalainen yritys, jotka oli aikaisemmin ollut yhteyksissä siirtokuntiin, niin olivat vetäytyneet toiminnasta siellä. Eli voidaan ajatella, että nämä kansalliset yritysvastuulait on tämän suhteen jo toimineet. Ne maat, joissa tällaista lakia ei ole, Suomen mukaan lukien, niin siellä yritystoiminta kuitenkin valitettavasti edelleen liittyy myös Israelin siirtokuntiin. Eli vaikka kaikki ihmisoikeuselimet ovat lukuisia kertoja todenneet, että siirtokunnissa toimiminen ei ole kannatettavaa yrityksille ja sitä ei voida tehdä YK-periaatteita noudattaen, niin silti yritystoiminta jatkuu, koska lainsäädäntöä tämän asian suhteen ei ole. Ollaan tarkasteltu myös Valion ihmisoikeusriskien arviointiprosesseja, ja se raportti sai aikaan heillä paljon toimenpiteitä, eli yritys lähti kehittämään ihmisoikeusriskien arviointiprosesseja, eli sitä samaa prosessia, jota nyt tämä yritysvastuulaki sitten tulisi yrityksiltä edellyttämään.
Ja semmoinen paljon mediahuomiota saanut raportti on tuossa viimeisenä, eli Outokummun arvoketjut Brasilian Amazonasin alueella Paran osavaltiossa. Havaittiin, että Outokumpu ei ollut sitoutunut YK-periaatteisiin, eikä heillä ollut käytössä ihmisoikeuksia koskevaa huolellisuusvelvoiteprosessia, ja sen takia he ei ollut tunnistanut näitä oman arvoketjunsa riskejä, mitä tuli ferronikkeliostoihin hyvin korkean riskin alueelta, eli tällaisesta kaivoksesta, joka sijaitsee aivan alkuperäiskansan alueen vieressä. Ja sieltä sitten löytyi ympäristöongelmia, vakavia ongelmia, mitä tuli alkuperäiskansojen oikeuksien toteutumiseen. Ja myös tämä raportti johti sitten tämän ihmisoikeusriskien arviointiprosessin kehittämiseen Outokummussa ja toi niitä samoja prosesseja, mitä yritysvastuulaki toisi sitten, kun se sen direktiivin kautta toivottavasti joskus saadaan voimaan. No mä menen eteenpäin meidän toiseen työn teema-alueeseen, eli tuossa äsken käsiteltiin ihmisoikeuksia arvoketjuissa ja seuraavaksi ilmastoa ja myös vähän biodiversiteettikysymyksiä. Ja niin kuin Heidi tuossa alkuintrossaan sanoi, niin enää oikeastaan ei ole enää tapana niin kuin erotella edes näitä asioita toisistaan, eli ilmastokysymykset ovat ihmisoikeuskysymyksiä ja biodiversiteettikysymykset ovat ihmisoikeuskysymyksiä. Ja meillä on myös uusi ihmisoikeus, joka koskee puhdasta, terveellistä ja kestävää ympäristöä. Eli voidaan ajatella, että nämä ympäristökysymykset on mitä suurimmassa määrin ihmisoikeuskysymyksiä. Finnwatchissa ollaan viime vuosina tarkasteltu soijan tuotantoa Brasiliassa, havaittu, että suomalaiset yritykset ostavat edelleen soijaa sertifioituna sillä tavalla, että siinä ei ole jäljitettävyyttä sinne tiloille asti. Eli saattaa olla mahdollista, että Suomeen tulee rehusoijana edelleen sellaista soijaa, joka tuotetaan metsäkatoalueilla. Ja lisäksi suomalaiset yritykset tekevät kauppaa sellaisten yritysten kanssa, jotka ei ole sitoutuneet metsäkadon pysäyttämiseen, esimerkiksi Cerradon biomissa, jossa tämä on tällä hetkellä ehkä kaikkein suurin ongelma Brasiliassa. Lisäksi vihreään siirtymään liittyen ollaan tehty paljon raportteja, kuten tuo edellisessä slaidissa ollut Outokumpu-raportti, mutta myös tässä oleva raportti alumiinituotannosta Brasiliassa. Siinä tarkasteltu Hydroa, tämmöistä norjalaista yritystä, joka tuottaa Suomeen alumiinia. Ja kaivosteollisuudessa on edelleen paljon ongelmia, on biodiversiteettiin liittyviä kysymyksiä. Kaivokset vaatii valtavaa alaa ja ekologisia kompensaatioita ei ole yrityksillä juurikaan vielä käytössä. Ja sitten tulee kysymys näistä haavoittuvassa asemassa olevista paikallisyhteisöjen jäsenistä ja heidän oikeuksista. Ja nämä on niitä asioita, mitä myös tuossa alumiiniraportissa kuvattiin. Ilmastopuolella päästökompensaatiot lisääntyy kovaa vauhtia, ja se on tuon slaidissa olevan 3. raportin aiheena. Ja oikeastaan ilmastokompensaatiota ei olla edes nähty osana tätä yritysten ihmisoikeusvastuuta. Eli se ala on aivan villilänsi, mitä tulee ilmastoväittämiin, mutta myös sitten mitä tulee niihin kompensaatiohankkeiden ihmisoikeusvaikutuksiin, erityisesti globaalissa etelässä. Ja myös siihen ollaan suositeltu yritysvastuudirektiiviä yhdeksi vastaukseksi. Viimeisenä valitsin tähän ilmastovaikutuksia koskevan slaidiin meidän pikamuotia tarkastelevan raportin, erityisesti pikamuodin oikeudenmukaista ekologista siirtymää koskevia kysymyksiä tarkastelevan raportin. Tällä hetkellä voidaan sanoa, että vaate- ja tekstiiliteollisuus ei ole millään tavalla niin kuin sillä tasolla päästövähennyksissä kuin mitä sen pitäisi olla, jos me mielitään pitää tämä planeetan lämpeneminen 1,5 asteen rajoissa. Eli esimerkiksi näistä Science-Based Targets-aloitteeseen sitoutuneista vaate- ja tekstiilialan yrityksistä, niin vain 6% huomioi omissa päästövähennystavoitteissaan kaikki päästöt sillä tavalla, että se 1,5 asteen tavoite olisi mahdollinen. Ja tämä suunnittelemattomuus näissä ilmastotoimissa ja se, että niitä on lykätty vuosikymmeniä samalla kun niihin tuotannon sosiaalisiin ongelmiin ei olla puututtu, niin on johtanut siihen, että sellaiset tuotantomaat niin kuin Bangladesh on hyvin haavoittuvassa asemassa, mitä tulee ilmastonmuutokseen ja sitten ilmastotoimiin. Eli siellä työntekijöiden mahdollisuudet tähän oikeudenmukaiseen siirtymään niin on erittäin heikkoa, jos nyt nopeasti ei käännetä kurssia ja aleta suunnittelemaan ilmastotoimia niin, että myös työntekijöiden oikeudet huomioidaan.
Ja myös tämä oikeudenmukaisen siirtymän kysymys on sellainen, joka liittyy yritysvastuulakiin, sillä yritysvastuulaki, jos se tehdään kunnianhimoisella tavalla, niin asettaisi yrityksille velvollisuuden laatia tällainen siirtymäsuunnitelma ja muuttaa liiketoimintamallinsa 1,5 asteen tavoitteen mukaiseksi. Eli se on siinä mielessä myös keskeinen osa tätä oikeudenmukaista ekologista siirtymää, joka me toivottavasti pystytään saamaan aikaan, eli tekemään ilmasto- ja luontokatotoimet ihmisoikeuksia kunnioittavalla tavalla, niin että ihmiset voi kokea ne oikeudenmukaiseksi. Sitten kolmantena teemana meidän työalueena on verotus. Ja verot on sellainen kysymys, joka ei taas sit tule suoraan yritysvastuulain piiriin, eli verolainsäädäntö sinänsä niin ei ole osa yritysvastuudirektiiviä, eikä verotusta koskevat sopimukset kuulu sinne sopimusten liitteisiin. Mutta toki verotus on myös ihmisoikeuskysymys, eli ei ole poissuljettua, etteikö joku yritysten verovastuullisuutta koskeva kysymys saattaisi olla myös sellainen, että se kuuluisi huolellisuusvelvoitteen piiriin. Mutta, eli sivuutan tai menen nopeasti tämän slaidin, mutta haluan silti nostaa esille, että verovastuullisuus on yksi keskeinen yritysvastuun osa-alue, ja sitä taklaamaan me tarvitaan erityisesti niin kuin verolainsäädännön korjaamista ja kansainvälisten verotusta koskevien verosopimusten ja muiden hankkeiden kohdilleen laittamista ja korjausta. Eli kaikkia yritysvastuukysymyksiä yritysvastuulaki ei taklaa, vaikka se onkin hyvin tärkeä game changer, mitä tulee niin kuin yritysvastuukysymyksiin, niin vielä senkin jälkeen meille jää tehtävää. No sitten ehkä vielä sellainen slaidi tähän, ennen kuin mennään siihen yritysvastuudirektiivin osa-alueisiin, niin ehkä ylipäätään on hyvä ymmärtää, että mistä se yritysten vastuullisuus on kiinni. Et hyvin suuri osa yritysten vastuullisuudesta ja siitä modernista keskustelusta, mitä me käydään yritysvastuusta, niin pohjautuu näihin YK-periaatteisiin, jotka Heidi mainitsi tuossa introssaan. Eli nämä 2011 ihmisoikeusneuvostossa yksimielisesti hyväksytyt periaatteet niin ovat se johtava kansainvälinen standardi, jonka kautta me ymmärretään, että mikä se yritysten vastuu ihmisoikeuksista ja sitä kautta myös ympäristöstä on. Ja yritysvastuulaissa on nyt kyse siitä, että nämä soft law-instrumentit, eli 2011 hyväksytyt YK-periaatteet ja sitten näitä YK-periaatteita tarkentavat, mutta YK-periaatteisiin pohjautuvat OECD:n ohjeet eri sektoreille, niin ne viedään lainsäädäntöön. Eli tässä keskustelussa on nyt monelta osin kyse siitä, että miten näitä soft law-instrumentteja käännetään lainsäädännön kielelle, sekä myös, että missä määrin siinä tulevassa lainsäädännössä tullaan kunnioittamaan näitä kansainvälisesti sovittuja sääntöjä. Ja monet näistä kiistakysymyksistä on sellaisia, että nimenomaan kiistellään siitä, että otetaanko joku kansainvälisen standardin osa-alue sinne lainsäädäntöön mukaan vai ei. No, mainitsin tuossa ihan alussa ennen esitykseni alkamista, että ollaan tällä tänään koolla olevalla konklaavilla jo keskusteltu hyvin monta vuotta näistä yritysvastuulainsäädännön yksityiskohdista eri prosessivaiheissa. Eli tämä yritysvastuudirektiivin tilanne niin ei ole historiaton, tai että sillä on tehty hyvin paljon työtä niin kansalaisjärjestöjen kuin sitten päättäjien kuin edelläkävijäyritysten toimesta, että tähän pisteeseen on päästy. Ja alunperinhän yritysvastuulakia vaadittiin jo 2011, tai oikeastaan jo ennen sitä, kun näitä YK-periaatteita valmisteltiin. Eli kansalaisjärjestöt näki silloin jo tarpeellisena saada sen sitovan sääntelyn, ja silloin oltaisiin toivottu, että YK-periaatteet olisi jo olleet itsessään tällainen sitova kansainvälinen sopimus. No se ei toteutunut, ja seuraavan kerran tätä sitovaa lainsäädäntöä vaadittiin silloin, kun komissio esitti YK-periaatteiden kansallista toimeenpanoa EU-tasolla. Eli silloin jokaiselle jäsenvaltiolle tuli velvoite tai vapaaehtoinen pyyntö viedä nämä YK-periaatteet kansallisesti toimeenpantavaksi. Ja Suomi oli yksi niistä ensimmäisistä maista, jotka teki tämän kansallisen toimeenpanosuunnitelman 2013 ja 2014 se julkaistiin. Ja silloin jälleen suomalaiset kansalaisjärjestöt vaati, että olisi pitänyt lähteä osana tätä toimeenpanoa niin laatimaan kansallista yritysvastuulainsäädäntöä.
No siitä ei tullut. Silloin ajateltiin, että aika ei ollut kypsä eikä ehkä oikein ymmärretty vielä niitä mekanismeja, että miten sitä huolellisuusvelvoitetta voitaisiin kääntää lainsäädännön kielelle. Kului jälleen vuosia keskustelua, kampanjointia ja sitten 2018-2019 käynnistyi tämä Heidin mainitsema ykkösketjun kampanja, jossa kansalaisjärjestöt ja yritykset yhteistyössä vaativat Suomeen kansallista yritysvastuulainsäädäntöä eduskuntavaalien alla. Ja silloin oli yli 140 eri toimijaa tuli yhteen tämän saman vaatimuksen taakse. Ja siitä onnistuttiin silloin saamaan hallitusohjelmakirjaus. Eli hallitus totesi, että yritysvastuulakia selvitetään tavoitteena säätää se sitten hallituskauden aikana. No, selvityksiä tehtiin pari vuotta, mutta valitettavasti tämä kansallinen laki kaatui kuitenkin sitten viime metreillä, vaikka siitä vastaava ministeri Haatainen olisi ollut valmis sen tuomaan, mutta hallituspuolueet eivät olleet yhtä mieltä tästä. Ja nyt tällä hetkellä katseet on kääntynyt sinne EU-tasolle, niin kuin Heidi sanoi, eli tällä hetkellä parlamentti käsittelee yritysvastuudirektiiviä, ja jo aikaisemmin neuvosto on ottanut siihen kannan. Ja komission alkuperäinen esityshän saatiin helmikuussa 2022. No sitten muutama kommentti tästä komission alkuperäisestä esityksestä, joka siis tällä hetkellä on keskustelussa EU:n elimissä, ja sitten mahdollisesti se menee sen jälkeen trilogineuvotteluihin, eli näiden eri EU-elimien kantoja sitten hiotaan yhteen, ja toivottavasti saadaan nopeasti valmis yritysvastuudirektiivi, joka voidaan sitten toimeenpanna kansallisella lainsäädännöllä eri jäsenmaissa. Heidi jo mainitsi, että tässä on kyse historiallisesta edistysaskeleesta, ja siitä olen aivan samaa mieltä. Eli vaikka tässä esityksessä ja siitä tehdyissä kompromisseissa, esimerkiksi neuvoston kompromissiesityksessä, niin on paljon puutteita, niin silti tämä vie valtavan askeleen eteenpäin yritysvastuukeskustelua ja yritysvastuuta, jos se saadaan toteutumaan edes suurin piirtein tällä tasolla. Se keskeinen asia, joka tässä yritysvastuudirektiivissä niin on tämä huolellisuusvelvoite, jonka se asettaisi yrityksille ihmisoikeuksia ja ympäristöä koskien. Eli yritysten tulisi jatkossa tunnistaa arvoketjuissaan olevat ihmisoikeus- ja ympäristöriskit ja sitten pyrkiä välttämään ja vähentämään niitä. Ja jos siellä olisi jotain jo tapahtuneita negatiivisia vaikutuksia, niin niitä pitäisi korjata. Tämä komission esitys pyrkii ulottamaan kansainvälisten standardien mukaisesti huolellisuusvelvoitteen yritysten koko arvoketjuihin. Ja menen vielä tuossa viimeisessä slaidissa siihen, että mitä porsaanreikiä tähän kuitenkin esityksessä liittyy. Tämä huomioi myös ilmastonmuutoksen, tämä esitys, mikä on oikein hyvä asia, ja se sisältää vahingonkorvausvastuun yrityksille. Eli me Finnwatchissa nähdään, että tällaista avointa, joustavaa huolellisuusvelvoitetta ei voida säätää ilman vahingonkorvausvastuuta uhreille. Eli uhrien pitää olla viime kädessä ikään kuin se viimeinen tämän yritysvastuudirektiivin valvoja. Eli heidän tulee voida tuoda tänne EU-tuomioistuimeen näitä oikeuskeissejä, jos yritykset toimivat huolimattomasti eivätkä noudata sitä huolellisuusvelvoitetta, ja se aiheuttaa haittaa tai ihmisoikeusloukkauksia. No sitten vielä viimeisessä slaidissa se, että miten tätä esitystä tulisi kuitenkin parantaa. Eli komission esityksessä vain hyvin suuret yritykset kuuluu tämän esityksen piiriin. Eli kaikista EU-alueen yrityksistä niin tämä esitys jättää 99% soveltamisalan ulkopuolelle. Eli näitä yrityksiä sitten suoraan tämä huolellisuusvelvoite ei koskisi. Toki on totta, että jos ja kun tämä toivottavasti nyt tullaan säätämään isoille yrityksille, niin se tulee valumaan alas myös PK-yrityksiin jossain määrin. Ja ehkä se on yksi sellainen meidän argumenttikin, että on hölmöä jättää PK-yritykset tämän sääntelyn ulkopuolelle, koska isot yritykset tulevat vaatimaan PK-yrityksiltä kuitenkin sit samoja prosesseja, ja silloin tässä sääntelyssä ei kuitenkaan oteta huomioon sitä PK-yritysten tilannetta. Eli esimerkiksi tässä sääntelyssä ei silloin voida antaa PK-yrityksille tietynlaisia niin kuin helpotuksia tai ottaa huomioon sitä PK-yritysten resurssia, ja se oikeastaan meidän mielestä vaikeuttaa PK-yritysten toimimista tässä tilanteessa.
Tämä voi myös johtaa siihen, että isot yritykset eivät enää tee hankintoja samalla tavalla PK-yrityksiltä, koska silloin PK-yritysten arvoketjujen ihmisoikeusriskeistä huolehtiminen siirtyy niille isoille yrityksille, kun ne tekevät ostoja sellaiselta yritykseltä, joka ei ole lainsäädännön piirissä. Eli ainakin meidän tietojen mukaan tätä vain suuriin yrityksiin keskittynyttä soveltamisalaa niin on voimakkaasti lobattu elinkeinoelämän puolelta ja erityisesti niin kuin PK-yritysten toimesta, mutta me ei nähdä, että se on välttämättä hyvä idea PK-yrityksille itselleen. No sitten tässä komission esityksessä on tämmöinen Established Business Relationship, tämmöiset vakiintuneet liikesuhteet käsite, joka on epämääräinen ja se rajaa niitä velvollisuuksia, eli velvollisuuksia arvoketjuissa. Eli se ajatus on, että huolellisuusvelvoite koskisi arvoketjuissa vain niitä vakiintuneita liikesuhteita. Ja myös tämä on huono idea ja hyvin laajasti tätä on kritisoitu sen takia, että tämä oikeastaan jopa kannustaisi ehkä yrityksiä sellaisiin ei-vakiintuneisiin väliaikaisiin liikesuhteisiin. Ja se on täysin vastoin tämän huolellisuusvelvoitteen ajatusta, sillä huolellisuusvelvoite nimenomaan kannustaa pitkäaikaisiin liikesuhteisiin, joissa pyritään niin kuin osapuolten välisellä vuoropuhelulla ja muulla niin kuin parantamaan koko ajan sitä toiminnan vastuullisuutta. Ja tämä veisi ihan väärään suuntaan. No, sitten komission esitykseen sisältyy myös tällainen ajatus siitä, että yritys voisi siirtää vastuuta itseltään ostosopimusten kautta tai sitten käyttämällä kolmannen osapuolen valvontaa, kuten esimerkiksi erilaisia sertifiointijärjestelmiä. Ja tämä on ongelmallinen ajatus, sillä jo nykyään meillä on sekä ostosopimuksissa olevia vastuullisuusehtoja, että hyvin kirjava joukko erilaisia kolmannen osapuolen valvontajärjestelmiä, ja ne eivät ole poistaneet ongelmia. Eli tätä ongelmaa ei saada ratkaistua niin, että se vastuu vieritetään niille toimijoille ja mekanismeille, jotka meillä tällä hetkellä jo on käytössä. Eli tämä tulee ehdottomasti korjata, kun tätä direktiiviä koskevia neuvotteluja käydään. Sitten tuossa edellisessä slaidissa sanoin, että ilmasto on mukana, mutta valitettavasti ilmastoa koskevat velvoitteet, niin niiden sitovuus ja toimeenpanomekanismit on vähintäänkin epäselviä tai niitä ei ole. Ja sen takia niitä tulee vahvistaa. Ja Suomen kannasta on ilmeisesti tarkoitus tulla seuraavassa esityksessä tarkempaa tietoa, mutta Suomi on Finnwatchin mielestä toiminut tässä hyvin, eli Suomi on vaatinut sitä, että ilmastokysymykset tulee olla osa tätä huolellisuusvelvoitetta, eli että ne eivät olisi vaan siellä erillisessä artiklassa, niin kuin ne nyt tässä komission esityksessä on, vailla riittäviä toimeenpanokeinoja. Ja sitten viimeisenä kysymyksenä tämä uhrien oikeussuojan vahvistaminen. Eli vaikka tässä komission esityksessä on nämä vahingonkorvauskanne-mahdollisuudet mukana, niin siinä ei ole puututtu niihin ongelmiin, joita uhreilla tällä hetkellä on oikeussuojan saamisen suhteen. Eli esimerkiksi todistustaakkaa koskevia kysymyksiä, niistä tulisi ottaa kantaa tässä direktiivissä ja varmistaa se, että uhrit voivat oikeudessa todistaa niin kuin uskottavilla keinoilla tai mahdollisilla keinoilla sen yrityksen huolellisuusvelvoitteen laiminlyönnin. Eli jos kaikki todistustaakka esimerkiksi yrityksen sisäisestä dokumentaatiosta on uhreilla, niin silloin on hyvin vaikea nähdä, että olisi uskottavia oikeussuojakeinoja tarjolla uhreille. Eli me nähdään, että yrityksillä tulisi olla todistustaakka siitä, että huolellisuusvelvoitetta on noudatettu ja on toimittu riittävällä huolellisuudella. Mutta tässä oli mun esitykseni lyhykäisyydessään ja odotan innolla keskustelua aiheesta. Joo, paljon kiitos Sonja. Tässä tuli erittäin hyvin nyt esiteltyä tämä pöydällä oleva direktiiviesitys ja nyt meillä on loistava tilaisuus kuulla valtiosihteeri Ville Kopraa, joka on ollut tässä ihan ytimessä ja minulla oli tilaisuus keskustella ministeri Haataisen kanssa siihen aikaan, kun oli vielä vähän niin kuin epäselvää, että miltä tämä neuvoston kanta tulee näyttämään ja huomasin, että Suomi on todellakin niin kuin edelleen tämmöisissä edistyksellisten jäsenvaltioiden joukossa ja luulen, että Suomi ei pane pahakseen, jos Euroopan parlamentti joihinkin näistä puutteista sitten puuttuisi. Mutta Ville, oletko linjoilla ja voitko käyttää kommenttipuheenvuoron tähän
tähän aiheeseen, että minkälainen kanta Suomen hallituksella on tähän yritysvastuulakiesitykseen ja mitä haluaisit vaikkapa meille parlamenttiin nyt niin kuin tavallaan, onko sinulla toivomuksia ministerisikin puolesta? Joo. Kiitoksia Heidi ja kumppanit. Toivottavasti mun ääni kuuluu, näin uskoisin. Hyvin. Joo. Kiitos kutsusta tähän seminaariin. Aika nopealla aikataululla, mutta tosi tärkeä aihe ja tosi mielelläni tulen tietysti mukaan, kun sain vain tämän ajankohdan sopimaan. Joo, mä oon tosiaan Ville Kopra ja olen työskennellyt tämän vaalikauden täällä työ- ja elinkeinoministeriössä ministeri Haataisen apuna lähinnä tai hyvin paljolti näiden hallituksen työllisyysreformien piirissä tietysti ja työllisyyspolitiikan vahvistamisen osalta siihen on käytetty tällä vaalikaudella runsaasti aikaa, samoin sitten tietysti koronan hoitoon ja muiden kriisien hoitoon on paljon mennyt aikaa ja energiaa asioihin, joihin ei silloin hallitusohjelmavaiheessa ymmärrettykään, miten paljon joudutaan keskittymään. Mutta tästä huolimatta niin on tosi tyytyväinen siitä, että myös hallitusohjelmassa tämä yritysvastuun edistäminen, niin sitäkin on saatu vietyä eteenpäin. Muistan itse ennen edellisiä eduskuntavaaleja 2019, niin olin ammattiliitossa töissä ja silloin oli tämä iso kampanja tämän yritysvastuulainsäädännön puolesta. Ja siinä oli tietysti kansalaisjärjestöjä ja liittoja ja muita takana. Ja silloin niin kuin täytyy myöntää, että kun sitä kampanjaa tehtiin, oliko se nyt eturiviin vai mikä se oli, ykkösryhmään tai joku tämän tyyppinen kampanja, varmasti yleisö muistaa paremmin sen nimen, niin olin hieman skeptinen sen suhteen, että onko tämä sellainen asia, mitä me saadaan vietyä missä aikataulussa ja konkreettisesti eteenpäin. Ja mun mielestä nyt kun katsotaan tilannetta 4 vuoden päästä, niin voi sanoa, että aika paljon on päästy eteenpäin, vaikka toki se sen kampanjan avainasia, eli kansallinen yritysvastuulaki, niin sitähän meillä ei vielä ole. Mutta me ollaan hyvällä matkalla siihen. Ja etenkin kun muistaa myös sen kiinnostuksen elinkeinoelämän puolelta ja sen edunvalvonta puheenvuorot, joita heti alkoi ilmestymään, niin mun mielestä voi tietyllä tavalla olla ylpeä meidän kansalaisyhteiskunnasta, puolueista ja järjestöistä, että näin kovaa vauhtia ollaan päästy eteenpäin. Vaikka varmasti tuossa Sonjankin puheenvuorossa tuli niitä ongelmia myös esille ja tekemistä riittää. Näkyykö siellä nyt mun slaidit vielä? Joo, siellä just aivan. Eli ihan lyhyesti haluan kuitenkin näin hallituksen puolesta kerrota tämän lähtökohdan. Eli meillä oli, tuossa näkyy tuo hallitusohjelmakirjaus, jossa oli tämä selvityksen tekeminen ja selvityksen tavoitteena yritysvastuulain säätäminen. Ja sitten siinä oli muutamia tämmöisiä reunaehtoja, joita tässä säätämisessä niin kuin huomioitiin. Muun muassa PK-yritysten asema haluttiin huomioida ja sitten hallitusohjelmassa on myös maininta siitä, että vastaavaa tavoitetta edistetään EU:ssa. Tämä oli voimakas, hyvä hallitusohjelmakirjaus, mutta ei mitenkään täysin yksiniittinen, että sen pohjalta oltaisiin voitu suoraan lähteä säätämään kansallista yritysvastuulakia, vaan tarvittiin tämä selvitys ja teetettiin sitten täällä TEMissä Ernst & Youngilla tämmöinen oikeudellinen selvitys kesällä 2020 mennessä se valmistui ja heti aloittiin teettää vaalikauden alussa. Kysymys oli uudesta lainsäädännöstä ja tavallaan kaikki pohjatyöt oli aika lailla tekemättä näin virkavalmistelun näkökulmasta. Että se työ, mitä järjestöt ja muut oli sen kampanjan aikana tehnyt, niin se oli hyvä, mutta tämä asia oli niin kuin uusi meidän lainsäädäntömielessä. Ja se vaati tämmöisen selvityksen, joka tehtiin. Sen jälkeen koottiin tämä taustaryhmä, joka on varmaan monille siellä linjoilla ja paikalla oleville tuttu. Tämmöinen sidosryhmä, taustaryhmä, joka sitten TEMin virkamiesten kanssa kokosi tämmöistä tarkempaa arviomuistiota niistä eri vaihtoehdoista,
niin kuin sitä analyysiä, että miten tämmöinen yritysvastuulaki voitaisiin kansallisesti säätää. Ja tämä arviomuistio siis valmistui sitten noin vajaa vuosi sitten keväällä. No sitten lyhyesti, mä en muuten ehkä näihin hallituksen sisäisiin asioihin halua tässä nyt juuri mennä, mutta sen voi sanoa, ja mä uskon, että kaikki sen niin kuin allekirjoittaa, että tämän arviomuistion pohjalta sitten käytiin poliittista neuvottelua ministeriryhmässä, ja meidän ministeri esitti, että siitä huolimatta, että EU-prosessi myös oli jo aika kovassa vauhdissa tavallaan, niin hän esitti, että me valmisteltaisiin kansallinen yritysvastuulaki. Ja tälle sitten ei saatu hallituksen yksimielisyyttä, mikä nyt ei näin rehellisesti sanottuna enää siinä vaiheessa suuri yllätys ollut. Kyllä nämä eri hallituspuolueiden kannat oli tavallaan valunut tietoisuuteen, mutta kuitenkin niin tämmöinen suora konfrontaatio sitten tapahtui. Ja silloin sitten viimeistään selvisi, että meidän on erityisen kunnianhimoista ratkaisua yritettävä hakea EUn kautta. Tässä hallituksen sisällä se keskustelu mun mielestä toisti semmoista aika tyypillistä näkökulmaa, että jos tulee kansallista ikään kuin ylimääräistä uutta sääntelyä, joka koskee vain Suomea, niin se on aina silloin kilpailukykyongelma tai haitta. Mutta sitten kun sanotaan, että siihen sisältyisi varmaan myöskin hyötyjä, olla niin kuin tässä eturivissä, ykkösryhmässä, niin nämä hyödyt koetaan taas hyvin epävarmoiksi ja kaukaisiksi. Ja tällä tavalla sitten osa hallituspuolueista tätä tilannetta niin kuin lähestyi. No sitten mä nopeasti käyn vaan, mä en mene näihin sisältöihin, ei tarvitse sitä enää pelätä, jos olette käynyt näitä nyt jo läpi, mutta tästä vaan niin kuin nopeasti nämä pylpyrät on näitä Suomen keskeisiä kantoja. Kun saimme sen komission direktiiviehdotuksen onneksi sitten aika nopeasti viime vuoden helmikuussa, vajaa vuosi sitten, niin pidimme sitä kyllä heti niin kuin hyvänä lähtökohtana. Ja ehkä siinä osittain oli myös se pettymys, että nähtiin, että kansallisesti tämä on erittäin vaikea hoitaa, joten me koettiin niin, että tässä tarvitaan EUsta apuja. Ja komissio sai hyvän kunnianhimoisen esityksen aikaiseksi. Siinä oli joitakin ongelmia. Tosiaan nämä pylpyrät on Suomen silloisia kantoja. Me nähtiin, että se, että lähdetään sitovaa sääntelyä rakentamaan niin kuin vapaaehtoisen ohjeistuksen olemassa olevan pohjalta, niin se on osin haastavaa, koska ne olemassa olevat ohjeet oli tavoitteellisia ja niihin liittyi jonkin verran erilaisia tulkintaongelmia tai monitulkintaisuutta. Toinen asia oli tämä PK-yritysten toimintamahdollisuus, joka tuli tavallaan sieltä hallitusohjelman peruinakin, että sitä niin kuin haluttiin Suomessa pitää esillä. Me ehdotettiin, että tämä Pariisin ilmastosopimus olisi liitetty mukaan niihin liitteisiin, joissa se yritysten velvollisuus tavallaan määräytyy, että mihin suhteessa heidän pitää näitä haitallisia vaikutuksia tunnistaa ja ehkäistä ja lopettaa. Niin yritimme ajaa Pariisin sopimusta mukaan näihin liitteisiin jo siinä vaiheessa, kun tämä direktiiviehdotus tuli. Ja sitten oli selkeästi niin kuin kehitystarpeita, jotka nyt liittyy ennen kaikkea siihen, että jokaisella maalla on oma yhtiöoikeus ja omat vahingonkorvausjärjestelmänsä, ja ne on niin kuin aika omanlaatuistaan niin kuin hyvin tärkeää juridiikkaa, jonka pitää tavallaan pysyä mukana, kun uutta sääntelyä tehdään, ja tähän liittyy siinä vaiheessa selkeitä kehitystarpeita. No sitten asia meni eteenpäin. Viime vuonna kevät, kesä, syksy, tultiin syksyyn ja onneksi saatiin Tšekin kompromissiehdotus. Siitä komission ehdotuksesta oli käyty siis keskusteluja neuvostossa ja Suomi suhtautui tähän Tšekin kompromissiehdotukseen niin, että meidän keskeiset neuvottelutavoitteet oli saavutettu ja siinä tärkeää oli tämä soveltamisalue ja kunnianhimotaso. Kuulin tuossa, että Sonja perusteli, minkä takia myös PK-sektori olisi hyvä olla tässä mukana. Ja se on varmasti tosi perusteltavissa oleva mielipide, mutta kyllä tässä mun mielestä aika laajasti nähtiin, että on niin kuin, jos ei muuten päästä liikkeelle, niin voidaan aloittaa suurten yritysten kautta, niiden 500 työllistävien kautta ja sitten erityisesti niiden riskitoimialojen kautta. Ja ainakin niin, että siitä ei menty enää toiseen suuntaan sitten suhteessa siihen komissioesitykseen. Sitten nämä, mitä mainitsin näistä vahingonkorvausperiaatteista,
niin niissä tämä Tšekin kompromissiehdotus oli nähdäksemme niin kuin edistystä suhteessa komission ehdotukseen, eli tämä siviilioikeudellista vastuuta koskeva sääntely, niin se näytti Suomen kannalta niin kuin helpommalta hyväksyä. Eli ihan hyvässä vaiheessa oltiin viime marraskuussa, tultiin Coreper-käsittelyyn, jota oli 2 pysyvien edustajien neuvottelut 18. ja 25. marraskuuta. No sen jälkeen sitten tultiin tähän neuvoston yleisnäkemykseen joulukuussa jo ihan vähän aika sitten. Ja siinä nyt sitten, jotta päästiin siihen yleisnäkemykseen, niin selkeästi jonkin verran tuli kyllä huonojakin kompromisseja. No se soveltamisala säilyi hyvänä sinänsä, mutta siinä tuli tätä lykkäystä siihen aloittamiseen. Eli aika pitkät viivytykset ennen kuin haluttiin lainsäädäntö voimaan. Sen Suomi hyväksyi osana kompromissia. Aika iso ongelma oli tämä arvoketjusta muuttuminen tämmöiseen toimintaketjuun. Me ollaan koko käsittelyn ajan haettu sitä, että tämän yritysvastuun pitäisi koskea koko yrityksen arvoketjua, paitsi sitä tuotteen markkinoille saattamista, niin myös sen myyntiä, käyttöä ja hävittämistä. Ja tässä nyt sitten tuli selkeä tiplu, kun tämä downstream-puoli jäi pois. On hyvä, että siinä on uudelleen tarkastelulauseke näiden kynnysarvojen osalta. On huonoa, että siinä on tämä finanssisektorin opt-out rahoituspalveluiden osalta. Se ei ollut meidän kannan mukainen. Pariisin sopimus pysyy ulkona. Peruslogiikka näiden haitallisten vaikutusten tunnustamisesta säilyy, se on hyvä. Ja erittäin tärkeä on tämä loppu, että vaikka Pariisin sopimus pysyy ulkona liitteistä, niin silti on kattavat uudelleen tarkastelut ilmastonmuutoksen osalta. Ja tämä johdon vastuu tai johdon muuttuva osa palkkiorakenne, niin siellä pitää suurten yritysten osalta huomioida jatkossa ilmastonmuutokseen vastaaminen, ja se tulee varmasti olemaan tärkeässä osassa jatkossa. No ihan lopuksi tässä vaan lyhyesti loppukaneettina, niin nyt tietysti odotamme, ei meillä siis parlamentin suhteen varmaan se pääodotus nyt kuitenkin näin niin kuin kansallisesti katsoen on se, että tästä pitäisi saada kalu aikaiseksi ilman, että tehdään uusia heikennyksiä siihen yleisnäkemykseen. Mä kuulin jotenkin niin, että parlamentissa alustavasti se on raportööri ottanut sangen kunnianhimoisen kannan ja se tietysti lupaa hyvää, mutta mä en nyt ehkä lähde sillä lailla kommentoimaan, että mistä saa neuvotella ja mistä ei, mutta toivomme, että tästä tulee nopeasti lopputulos, jota lähdetään soveltamaan, joka viedään läpi ja josta saadaan ensi vaalikaudella kansallisesti myös sitten jo etujoukoissa lainsäädäntöä aikaiseksi. Ja sitten pitää huomioida se, että ainahan sitä sitten varmasti joudutaan kehittämään jatkossakin. Kiitoksia. No kiitos tosi paljon, Ville. Tämä oli myöskin hyvin valaisevaa ja yhdessä Sonjan esityksen kanssa niin meillä pitäisi olla nyt aika hyvä kuva siitä, että mistä nyt puhutaan. Ja onko sulla aikaa jäädä keskustelemaan? Meillä olisi tässä nimittäin 2 käytännön toimijaa, Paulikin Lea Rankinen ja SOK Niina Elomaa, jotka vois esittää, miten he tässä asiassa toimivat. Ja sen jälkeen käytäisiin vähän keskustelua ja meillä olisi varmaan kysymyksiä, mutta mikä sun aikataulu on? Mun olisi valitettavasti päästävä pojan uimakouluun tuossa vielä viemään häntä, niin hetken päästä joutuisin lähtemään. Että sillä lailla pikkusen rajoitettu. Joo, uimakoulu on tosi tärkeä. Mä toivon, että mä saisin mun lapsenlapseni uimakouluun mahdollisimman pian. Mutta voisiko tehdä sillä tavalla, että tästä itse yritysvastuulaista voisi nyt käydä ihan pikkusen keskustelua. Mä en ole tietoinen, että meillä olisi vielä osanottajilta tässä kysymyksiä, mutta ehkä Sonjalla olisi kommentti Villelle ja sitten mulla voisi olla ihan pikkukommentti kanssa tästä niin kuin Euroopan parlamentin prosessista. Ei ole siis kysymyksiä nyt vissiin osanottajilta. Niin jos näin on, niin mä kysyisin, että Sonja, mitä sinä nyt ajattelet tästä Suomen toiminnasta? Esititkin siitä jo aika myönteisen näkemyksen ennakkoon. No joo, ei mulla ehkä ole Villelle nyt mitään piinaavaa teknistä yksityiskohtaa Suomen kannoista, että me ollaan aika aktiivisesti oltu vuoropuhelussa työ- ja elinkeinoministeriön ja muiden ministeriöiden kanssa tässä, ja tosiaan Suomi, jos vertaa moniin muihin EU-maihin, Suomi on ollut oikein niin kuin ilahduttava esimerkki
ja ollaan sitä ilolla seurattu. Toki ei nyt kaikista yksityiskohdista olla samaa mieltä, mutta yleisesti voi sanoa, että Suomi ei ole nyt tässä ole se suuri ongelma, että ne ongelmat on jossain muualla. Mutta ehkä se, että seuraavat hallitusneuvottelut kun tulee, niin tietysti sinne pitää sitten saada myös niitä kirjauksia, että ei voi luottaa siihen, että EUsta kuitenkaan sitten loppujen peleissä hoituu, että se pitää varmistaa myös sitten, mitkä puolueet siellä sitä hallitusohjelmaa ovat sorvaamassa, niin yritysvastuulaki pitää siellä olla mukana ja varmistaa, että sitten kansallisesti tehdään se, mikä EUssa jää tekemättä. Ei voidaan esimerkiksi kansallisesti kiristää, jos sinne tulee jotain isoja aukkoja. Ja eihän sitä tiedä, mitä tapahtuu parlamentin käsittelyssä tai trilogeissa, että mä olen niin kauan tätä tehnyt, että en nuolase ennen kuin tipahtaa, että niin kauan tätä väännetään, kunnes se tulee sieltä se direktiivi ja se on kansallisesti toimeenpantu. Ja sitten senkin jälkeen vielä väännetään, niin kuin Ville sanoi. Mä olin hyvin oikeastaan niin kuin iloisesti yllättynyt siitä, että neuvosto sai tämän kantansa niinkin nopeasti, että Euroopan parlamentissa me käytettiin kaikki se aika, kun te neuvottelitte sen sisällöstä, niin väittelyin siitä, että minkä valiokuntien pitäisi tähän päästä mukaan, koska nyt voi huomaa sen, että ehkä jotkut on tätä asiaa puuhannut vähän pidempään, mutta sitten nämä, jotka nyt on päässyt tähän mukaan, niin on huomannut, että tässähän onkin tosi tärkeät asiat kyseessä ja tämä niin kuin kiinnostus tähän meidän parlamentissa, mutta myös mä uskon, että niin kuin vähän joka puolella on lisääntynyt koko ajan, mutta että nyt me tästä sitten neuvotellaan. Ehkä sanoisin sen, että monet niistä asioista, jotka kumpikin teistä mainitsi tämmöisenä ikään kuin, sanotaanko niin kuin pienpuutteina, niin on aivan mahdollista, että Euroopan parlamentti saattaa tässä ottaa kunnianhimoisemman kannan, mikä on hyvä lähtökohta sitten niihin tai siis neuvosto- ja parlamentin välisiin neuvotteluihin, että esimerkiksi nämä ostosopimukset, jotka Sonja mainitsi, niin tässähän on kehitelty sellaista ajatusta, että nämä ostosopimukset niin voisi olla myöskin semmoisia niin kuin molemmin puolin velvoittavia, ja ne ei olisi suinkaan niin kuin ainoa tapa, millä se huolellisuusvelvoite sitten, se ei olisi niin kuin se huolellisuusvelvon toteuttaminen itsessään, mutta että voisi hyvin ajatella, että niissä sopimuksissa olisi velvoitteita myös sille ostajalle, että esimerkiksi viime aikoina on noussut tosi paljon keskustelua tämä niin kuin elämiseen riittyvä palkka, reilut ostokäytännöt, ettei jätetä sitten tavallaan niin kuin tekstiilifirmaa niin kuin puille paljaille, kun jostain syystä koronan tai muun takia niin kuin kysyntä meidän maissa ehtyy. Ja sitten tosiaan tämä PK-kysymys elää koko ajan. Et mulla on sellainen käsitys, että aika suuri joukko niin kuin esimerkiksi vaatetusalan pienemmistä yrityksistä itse asiassa niin kuin epätoivoisesti haluaisi tähän mukaan, koska he kokee, että he on myöskin isommille yrityksille hankkijoita ja toimittajia, ja se parantaisi heidän niin kuin, kilpailukykyään. Sitten tuosta Pariisin sopimuksesta ja ilmastosta, niin on ilmeisesti löytynyt sieltä sopimuksesta jotakin semmoisia pykäliä, joita voidaan soveltaa muihinkin kuin valtioihin. Että se olisi minusta ihan mahdollisuuksien rajoissa nostaa se sieltä keskeisempään rooliin. Ja Finalla minusta niin kuin sekin pidän mahdollisena sitä, että Euroopan parlamentti katsoisi, että oli miten oli, niin finanssialan pitäisi kuulua soveltamisalan piiriin vähän niin kuin, siis laajemmin kuin mitä neuvosto esitti. Voisin ehkä pitää mahdollisena, että uusia heikennyksiä ei tule tässäkään vaiheessa, mutta katsotaan. Mutta nyt meillä on 2 kysymystä, hetki vielä sitten vaikka Villelle, niin täällä kysytään, että miten varmistaa, ettei yritysvastuu haittaa liikaa eurooppalaisten yritysten kilpailukykyä kansainvälisillä markkinoilla, joilla operoivat maat, kuten esimerkiksi Kiina. Painakaa tämä kysymys mieleen. Ja sitten toinen, jos ilmasto on huomioitu, niin miten biodiversiteetti, niin haluatteko vastata lyhyesti näihin? Ehkä Ville, sä voit varmaan aloittaa, jos sulla on kiire. Joo, kiitos. No, se on varmaan tämmöinen globalisaation ikuinen kysymys, että sitä pitää tehdä joillakin pelisäännöillä, ja aikanaan niitä pelisääntöjä oli hyvinkin vähän, ja sitten pikkuhiljaa täällä Euroopan ja muun kehittyneen maailman kautta niin vaatimuksia yrityksille on lisätty, kun kauppaa käydään, ja en mä niin kuin huomaa, että se on varsinaisesti meidän kilpailukykyä kyllä heikentänyt tai eurooppalaisten yritysten kilpailukykyä, että jonkin verran tietysti voi olla semmoisia, jotka näkee pelkästään edelleenkin kustannukset semmoisena tekijänä, jonka pohjalta kilpailee, mutta
mä näkisin, että niin kuin isossa kuvassa mennään kohti maailmaa, jossa tämä ilmastonmuutoksen torjunta tulee ihan avainasiaksi myös yrityksille, niin kyllähän heidän on pakko järjestää toimintansa niin, että he huomioivat ilmastonmuutoksen ja ihmisoikeudet. Se on nyt ehkä lyhyt vastaus tähän, että muut tulee sitten perässä, kun tulevat, ja etenkin suomalaiset yritykset saa tästä kyllä, uskoisin, kilpailuetua, mitä nopeammin he siirtyy näihin kestäviin ratkaisuihin omassa toiminnassaan kaiken kaikkiaan. No sitten tähän niin kuin biodiversiteetti, monimuotoisuus, niin se on tietysti myös tärkeä osa. Mä en nyt osaa ulkoa sanoa, että löytyykö siihen liittyviä tavoitteita missä määrin siitä kakkosliitteestä, mutta mun mielestä niin kuin hyvä kysymys, jota myös voisi. Varmasti se on myös entistä vaativampi sitten, että mitä enemmän on tavallaan sitä tavaraa, johon se yrityksen toiminta kytketään ja se haitallisuus, niin sen vaativammaksi se muodostuu myös. Et siinä mielessä pidän hyvänä, että se on niin kuin, ilmastonmuutos on siinä tai sen torjunta on keskeinen ja sitten ihmisoikeudet, mutta en osaa tarkemmin tuohon vastata. Sitten sanon vain nopeasti Sonjalle, että se on täsmälleen samaa mieltä, että nyt on tehty aika paljon uutta pohjatyötä ja tilanne on edistynyt tosi paljon kuitenkin 4 vuodessa, niin entistä tarkemmin ja entistä kunnianhimoisemmin pitää myös hakea niitä suuntaviivoja seuraavalle hallitusohjelmalle. Kiitos. Joo, kiitos Ville, ja voidaan varmaan vapauttaa sinut tässä nyt, ja mä pyydän Sonjaa vastaamaan näihin kysymyksiin, mutta mukavaa uimakoulua. Kiitos. Moi moi. Kiitos kaikille. Moi Ville. Joo, hyviä ja vaikeita kysymyksiä. Mä itse ajattelen vähän samalla tavalla kuin mitä Ville, että tämä on EU-yrityksille kilpailukykykysymys, nimenomaan positiivinen sellainen, että nämä globaalit kriisit, mitä meillä on nyt käsillä, pandemia, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, niin ne on oikeastaan korostanut sitä, että sellaiset yritykset, jotka pystyy hallitsemaan omia arvoketjujaan, siellä olevia riskejä, niin ne pärjää paremmin tässä meidän niin kuin, maailmassa, jossa kaikenlaiset riskit koko ajan lisääntyy. Eli se, että tämä lainsäädäntö pakottaa yritykset suunnittelemaan niitä omia arvoketjujaan ja näkemään sinne arvoketjun alimmille portaille asti, niin se on kilpailutekijä yrityksille. Ja lisäksi tämä ilmastokriisi, jota ollaan kuitenkin globaalisti sitouduttu torjumaan, niin se, että meille tulee yrityksille velvoite muokata omat liiketoimintamallinsa 1,5 asteen ilmastotavoitteiden mukaisiksi, niin se edistää eurooppalaista kilpailukykyä suhteessa sitten muihin maihin, jotka tulee meiltä ostamaan sitä ilmastoteknologiaa ja ratkaisuja. Lisäksi mä ajattelen, että Suomen kaltaisille maille, joissa meillä on kuitenkin verrattain hyvä työlainsäädäntö, ja niin kuin, että vaikka meilläkin on monenlaisia ongelmia ihmisoikeuksiin liittyen ja erilaisia riskialoja, joissa niin kuin tämä lainsäädäntö myös on tarpeen, jotta yritykset toimisivat huolellisemmin, niin silti meillä kuitenkin lainsäädännön perustaso on aika hyvä, ja silloin meidän kaltaisten maiden kannattaa edistää sitä, että ne pelisäännöt olisivat mahdollisimman samanlaiset kaikkialla maailmassa ja myös EUn niin kuin sisämarkkinoilla. Sitten on hyvä myös huomata, että se ei ole pelkästään EU, joka toimii, että myös esimerkiksi Australiassa on, ei nyt samanlaista lainsäädäntöä, mutta kuitenkin otettu lainsäädännöllisiä keinoja siihen, että voitaisiin puuttua vaikkapa pakkotyöhön. Britanniassa on tähän liittyvää lainsäädäntöä, Yhdysvalloissa on hyvin tällainen jopa niin kuin aggressiivinen maahantuontikielto sääntely pakkotyöllä tuotetuille tuotteille. Eli se, että meidän yritykset varmistavat tulevaisuudessa, että he eivät esimerkiksi joudu tämän tyyppisten maahantuontikieltojen kohteeksi, niin myös lisää niin kuin kilpailukykyä. Että mä näen, että tästä on pitkällä tähtäimellä ja lyhyelläkin niin hyötyä EU-alueen yrityksille. Ja ehkä yleisemmin voi vielä sanoa, että kaikissa tutkimuksissa on kuitenkin havaittu, että sellainen vastuullinen yritystoiminta usein tarkoittaa sitä, että ne yritykset on hyvin johdettuja, että kun tunnistetaan riskejä ja niihin varaudutaan, niin se silloin näkyy myös sen yrityksen muussa niin kuin johtamisessa ja tuloskyvyssä. Sitten tämä biodiversiteettikysymys on hyvä, ja siihen ehkä ei ole mullakaan selkeää vastausta, koska tällä hetkellä ei ole vielä selvää, että millä tavalla ne ympäristökysymykset tullaan sinne määrittelemään.
että ihmisoikeussopimuskehikko on niin kuin selkeämpi kuin ympäristöä koskeva sopimuskehikko, että se on pirstaloituneempi, ja siellä on paljon niin kuin, on valtioiden välisiä pirstaleisia sopimuksia, joita tällä hetkellä on käytetty siellä liitteenä koskien sitä huolellisuusvelvoitetta, ja niistä niin kuin melko pirstaleisista ympäristöä koskevista sopimuksista niin yritetään kuroa umpeen sellaista vähän niin kuin rikkinäistä täkkiä sitten, joka koskisi, tai joita se huolellisuusvelvoite koskisi. Ja siksi esimerkiksi me ollaan Finnwatchissa esitetty toisenlaista lähestymistapaa näiden niin kuin ympäristöllä aiheuttujen haittavaikutusten määrittelyyn. Eli tällä hetkellä ehkä se vastaus voisi olla, että se ei ole vielä ihan selkeää, että ei ole vielä loppuun asti päätetty, että millä tavalla erilaiset ympäristökysymykset, kuten vaikka biodiversiteetti, tulee huomioiduksi tässä tulevassa säännössä. Joo, kiitos. Tässä saatiin hyvät vastaukset Viljeltä ja Sonjalta. Ja nyt sitten käytännön toiminta yritysmaailmassa. Meillä on 2 erittäin hyvin tähän toimintaan jo perehtynyttä puhujaa, Lea Rankinen Paulikilta elintarviketuotannosta ja mikä sitten itse asiassa muuttuisi tämän lainsäädännön myötä. Että Lea, puhutko noin vartin ja sitten kutsutaan Niina puhumaan ja sitten ehdittäisiin vielä toivottavasti käydä sinne vartin verran yhteistä keskustelua, niin sopisiko näin? Hyvä. Joo, kiitoksia paljon minunkin puolesta ja kiitos erittäin paljon kutsusta osallistua keskusteluun. Mä voisin semmoisen nopean katsauksen teille tähän niin kuin alustuksena tosiaan käydä keskustelua siitä, että millä tavalla tämä juna oikeastaan liikkuu jo, että on hyvä, että lainsäädäntökehikko on tulossa, mutta paljon toimenpiteitä on käynnissä ja minkälainen lähestymistapa tällä hetkellä näihin niin kuin haasteisiin on ja sitten toisaalta sitä, että mitä meillä niin kuin käytännössä sitten jatkossa tulisi muuttumaan, niin ihan pikaisesti teille siitä, että kahvintuotannon osalta haasteita varmasti on, mutta Paulikin toiminnassa on hyvä ymmärtää se myös, että Paulik on tällä hetkellä pääsääntöisesti ruokatalo ja meillä on omaa toimintaa 13 maassa, eli Euroopan markkinajohtaja tuolla Tex-Mexissä, eli se, minkä linssien läpi minä tätä asiaa tällä hetkellä tarkastelen, niin mä katson kahvinketjua, mä katson kaikkia mausteita, mitä tuolta kaupan hyllyiltä löytyy, ja sitten noita niin kuin Tex-Mex-tuotteita. Eli raaka-aineet ulottuvat hyvin monenlaisiin maihin, ja tässä on oikeastaan yhdellä kuvalla esitettynäkin se, että kun me puhutaan ruoka- ja juomatalosta, niin kyllähän meillä niin kuin näitä haasteita tähän niin kuin toimintaketjuun liittyy sekä ihmisoikeuksiin että ympäristöasioihin. Ollaan tunnistettu nämä isot kysymykset. Suurin osa kuitenkin ilmastonmuutosvaikutuksesta tulee sieltä raaka-ainetuotannosta, lähes 20%. Ruoan arvoketjussa ruokahävikki näyttelee isoa roolia, mutta se mikä tässä on niin kuin merkittävintä ja mikä tästä tekee ison asian meille, ja tähän on lähdetty niin kuin proaktiivisesti liikkeelle, on se erityisesti tuossa kahvissa, että on meille myös liiketoimintakysymys ja tulevaisuuden toimintaedellytysten turvaamista mitä suuremmassa määrin. Eli kahvin kysynnän on ennakoitu tuplaantuvan tuonne vuoteen 2050. Se voi jopa 3-kertaistua huomioiden niin kuin kulutuksen kasvu ja väestön kasvu, mutta sen viljelyyn soveltuva maaperä kutistuu puoleen ja nimenomaan ilmastonmuutoksen edetessä. Eli tämä on iso kysymys meille laatia skenaarioita ja arvioida siitä, että miten tätä pystytään ennaltaehkäisemään, millä tavalla niin kun kahvia tuotetaan tulevaisuudessa ja missä kestävästi. No ihmisoikeuksista myös, niin kyllä ne alkutuotannossa tiedetään, että niitä riskejä on. Eli tämmöisestä toimintakuvasta me ollaan lähdetty liikkeelle ja halutaan ajatella sitten, että kyllä ollaan niin kuin osa ratkaisua ja miksi ehkä aktiivinen ote tässä ja proaktiivinen niin kuin vaikuttaminenkin tässä yritysvastuulainsäädäntöasiassa on ollut, että kun katsoo sitten tätä meidän omaa arvoketjua tällä hetkellä, niin
Sen sijaan sitä omaa toimintaa on 13 Euroopan maassa. Me toimitaan tällä hetkellä jo useassa maassa, missä on lainsäädäntöä. Sonjakin viittasi tuohon Britteihin, UK:ssa Modern Slavery Act, no nyt Norjassa on Transparency Act ja erilaisia keskusteluja ollut ja siihen nähden niin on selkeää kyllä, että sitten semmoinen niin kuin harmonisoitu lähestymistapa tähän on. Mutta että meillä tulee noin 1000 eri raaka-ainetta noin 80 eri maasta, ja nämä, maailmankarttaa kun katsoo, niin ne on paljon kyllä sellaisia alueita, missä me tiedetään, että kun ihmisoikeus- ja ympäristöriskien hallinta on todella isossa roolissa sitten, että meidän niin kuin liiketoiminnan turvaamista tulevaisuudessa. Ja koska tämä ilmastokysymys tietenkin oli tuolla paketissa sisällä, huomioi ilmastonmuutoksen, niin tässä on tärkeä just se huomata, että tämä juna kyllä liikkuu myös tällä hetkellä ja tiedetään, että 97% tulee meillä siellä arvoketjusta ja niin kuin Paulikin tyyppisessä toiminnassa sitten se raaka-aineiden rooli on se lähes 70%. Että ollaan lähdetty liikkeelle siinä, että tunnistettu ne tärkeimmät raaka-aineet, mitkä siellä on, ja pistetty näihin liittyvät tavoitteet nyt jo niin kuin integroitu yhtiön liiketoimintastrategiaan. Että ne on lyhyellä aikavälillä niin kuin aina 3 vuotta niin selkeät strategiset hankkeet käyntiin, ja ne on samassa paketissa sitten niin kuin hallituksen hyväksyttävässä strategiassa, ja niistä myös ylimmälle johdolle ja hallitukselle raportoidaan, että me ollaan tavallaan lähdetty viemään tätä tämmöistä näkökulmaa, mikä on tuo esityksessäkin ehkä tämä Director's Duty niin kuin osa-alue. Ja tavoitteet tosiaan, ja mä niin kuin näen, että meillähän on ollut se, että ihmisoikeuskysymykset tuolla, niin katsottu sitten, että me oma tavoite nyt kuitenkin viedä eteenpäin, että kaikki ne 100% tämmöisiltä riskialueilta tulevista raaka-aineista pitäisi tulla vastuullisiksi varmennetuista lähteistä, sitä viedään koko ajan eteenpäin, mutta sitten samalla tarkastellaan tätä, että mitä tämä huolellisuusvelvoite sitten niin kuin kokonaisuutena, mitä uusia lisäelementtejä ja edellytyksiä tuo, ja tosiaan niin kuin näiden toimien ja näiden omien tavoitteiden lisäksi niin se on semmoinen kokonaisvaltaisesti kehitettävä prosessi sitten. Ja tämä halusin tässä näyttää kyllä, että me uskotaan yhteistyöhön, ja on tärkeää olla sitten, kun on noita tiettyjä niin kuin keskeiset raaka-aineet huomioiden, niin että on mukana sellaisissa aloitteissa, missä toimialan kanssa yhdessä viedään näitä eteenpäin. Me ollaan tuon mausteiden osalta, kahvin osalta, meillä on tosi vahvaa kansainvälistä yhteistyötä muiden alan toimijoiden kanssa, missä nimenomaan pyritään tunnistamaan niitä isoimpia riskialueita ja toteutetaan sitten yhteneviäkin niin kuin tämmöisiä hankkeita, millä pystytään tilannetta korjaamaan ja juurisyitä parantamaan. Mutta tietenkin tuettu tätä lainsäädäntöä, että sitä EU-tasoisena kehitettäisiin, mutta sitten me ollaan sitouduttu myös tähän EUn Code of Conductiin, missä me ollaan asetettu sinne tavoitteet myös, että miten me aiotaan koko meidän tuotekategorioita ja portfolioita kehittää ihmisille ja planeetalle paremmaksi. Eli kytketään se sitten ihan sinne mukaan. Eli jos tarkastelee, että miten tällä hetkellä mennään ja tämän due diligencein osalta, niin meilläkin niin kuin iso fokus on tällä hetkellä ollut juurikin siellä toimitusketju, sitä kautta niissä yhteisöissä. Puhutaan me Intiassa vaikka mausteista tai sitten niin Hondurasista tai Nicaraguasta niin kuin kahvissa, niin minkälaisia sitten niin kuin kumppanuushankkeita siellä on tehty, mutta että se riskinarvioinnit on perustunut tuohon toimitusketjuihin. Ja tätä nyt sitten pikkuhiljaa viedään eteenpäin, että saadaan niin kuin näistä muistakin osa-alueista ne kokonaisvaltaiset tarkastelut tehtyä. Eli mitä tehty tähän mennessä, niin nämä on ollut niitä niin kuin työkalupakkia, minkä kanssa on toimittu, ja nämä on kaikki oikeastaan sellaisia, mitkä rakentaa hyvin niin kuin edellytyksiä siihen, että tulevaisuudessa saadaan vielä parempaa vaikuttavuutta aikaiseksi, ja mä kyllä olen itse sitä mieltä, että nämä on kaikki edelleen sellaisia niin kuin hyödyllisiä työkaluja oltava jatkossakin, että kyllä näillä toimenpiteillä oikeasti myös muutoksia aikaan
aikaan saadaan, kun niitä, niin kuin, että kyse on siitä myös, että niitä impakteja niin kuin mitataan ja niistä sitten kerrotaan, ja siinä mä luulen, että monella yrityksellä, meillä mukaan lukien, on vielä parannettavaa. Eli pari snapshottia sitten vielä, että minkälaista se toiminta niin kuin tällä hetkellä on. Sanoin, että mausteiden vastuullinen hankinta Paulik ostaa noin 100 eri maustetta kanssa globaalisti, ja me ollaan nyt edetty tässä sillä tavalla, että me ollaan katsottu kaikista semmoiset yleisimmät ja todellakin niin kuin suurivolyymisimmat tuotteet ensin. Puhutaan paprikasta ja chilistä ja mustapippurista, mikä on tosi tuttuja suomalaiselle lähes päivittäin siellä kotikokkaamisessa. Näitä volyymeja me ollaan lähdetty nyt niin kuin rakentaa sitten tuommoisen niin kuin verifioinnin piiriin, ja sitten myös aloitettu sitä, että miten kehitetään tämmöistä niin kuin kolmikantayhteistyötä niillä haasteellisimmilla alueella jonkun paikallisen järjestön, meidän tavarantoimittajan ja meidän kanssa. Et meillä on ollut esimerkkinä yhteistyötä Save the Childrenin kanssa Intiassa, ja siitä me pyritään nyt rakentamaan sellainen toimintamalli, mitä me pystytään sitten käyttämään myös tarvittaessa eri alueilla. Eli otetaan vähän oppeja siitä, että mitä on meillä niin kuin eri raaka-aineiden sektoreilla tehty ja mitkä on semmoisia hyviä toimintamalleja skaalattavaksi. Ja sitten kun sitä ilmastonmuutoksen huomiota ajattelee, ja niin kuin alussa sanoin, että tämä on oikeasti semmoinen liiketoiminnan tulevaisuuden kannalta niin kuin keskeinen asia, että Paulikin arvoketjun ilmastovaikutuksesta tosiaan yli 40% tulee kahvista tällä hetkellä, ja me ollaan tämä niin kuin nostettu nyt isoksi asiaksi ja lähdetty rakentaa siinä sitten semmoisia vapaaehtoisia hankkeita. Eli ensimmäinen vaihe aina ennen kuin vielä mennään sillä niin kuin semmoisella strategisella lähestymistavalla, niin tämä on sitä niin kuin perustyötä, mikä tehdään kaikkien niin kuin hankintojen osalta riippumatta siitä, mikä raaka-aine on. Eli meidän toiminta perustuu aina näihin pitkäaikaisiin toimittajasuhteisiin. Ja mä olin tosi iloinen kuullessani ton niin kuin Sonjan kommentin, koska siellä esityksessä just niin on vaarallista, jos se lähtee viemään tätä vähän niin kuin väärään suuntaan, koska se, että säilyy ja tuetaan sitä, että toimittajasuhteet olisi pitkäaikaisia, niin se oikeasti niin sitä kautta niin saadaan kestävämpää muutosta aikaiseksi. Eli mitä ikinä jollain muilla työkaluilla niitä löydöksiä tuleekaan, niin tämän avulla me pystytään rakentamaan oikeasti sitä luottamusta ja sitä, että me ollaan tukena myös auttamassa ja viemässä niitä muutoksia käytäntöön. Ja mä kyllä toivon ja näen ison roolin edelleen, että sertifioinnit ja yhteiset kansainväliset auditointimallit pysyy työkalupakissa. Ne on oikeasti tärkeitä siinä, että tämmöisessä toimintaympäristössä, mikä on hyvin kompleksinen ja paljon erilaisia raaka-ainevirtoja, niin me tarvitaan tämmöinenkin hyväksytty työkalupakki, ja kyllä meidän kokemukset on, että näillä on saatu tosiaan positiivisia muutoksia aikaiseksi. Sen lisäksi kumppanuushankkeet, ne pureutuu sitten niin kuin juurisyihin, niillä voidaan tukea sitten yhteisöä. Esimerkiksi korona-aikana hyvä esimerkki oli tämä, kun Intiassa sitten niin koulut suljettiin, niin Save the Childrenin kanssa yhteistyössä sitten niin kuin rakennettiin mobiilikouluja sinne, että varmistettiin, että ne lapsien koulunkäynti jatkuu, eikä ne vaan mene sitten sinne pellolle niin kuin keräämään chilejä. Ja tämä on sitten sitä strategista puolta, millä me lähestytään nyt sitten sitä ilmastoasiaa, mitikointia, ja tämä on tosi vahvasti niin kuin johdon agendalla kyllä, että me ollaan lähdetty panostamaan tähän paljon. Tämä niin kuin ensimmäinen jakso niin kuin projekteja lähti käyntiin viime vuonna, eli meidän tavoite on se, että me investoidaan näihin yhdessä meidän kumppaneiden kanssa, että pyritään löytämään eri alkuperämaista, viljelijäyhteisöistä se, että mitä keinoja missä on sellaisia, mitä voidaan jo niin kuin lisätä ja skaalata. Sitten myös esimerkiksi tuossa, kun on Nicaraguakin, niin lähdetty kokeilemaan, meillä on muutamia pilottitiloja ihan tämmöisestä vuoroviljelystä, mikä on sitten siihen ilmastonmuutoksen
etenemisen niin kuin mitikointia, sellaista, että kahviviljelijä voi viljellä esimerkiksi mausteita samalla tilalla ja sit niitä voidaan hankkia mahdollisesti molempia raaka-aineita samasta paikasta, mutta että tulovirtaa voi tulla useammasta lähteestä ja me ollaan niin kuin otettu se lähtökohta, että me ollaan mukana tukemassa nyt tätä muutosta ja näitä projekteja tullaan käynnistämään nyt lisää ja skaalaamaan selkeästi niin kuin tulevina vuosina. Eli tuossa on pari esimerkkiä siitä, että mitä tämä ihan käytännön tasolla sitten tämä toiminta on, kun sitä viedään. Eli nyt tuolla niin kuin Brasiliassakin niin biologisia torjunta-aineita, nämä on sitä luonnon monimuotoisuuden tukemista, sitten on miten ravinteiden käyttöä tehostetaan. Meillä on maanpeittokasveja, tämä on yhdeltä tilalta kuva, missä nimenomaan niin kuin Halla oli pilannut suurimman osan edellisenä vuonna kahvipuista ja sitten sen viljelijän toimeentulon kannaltahan se on aika dramaattinenkin tilanne, niin rakennetaan nyt näitä, että tämmöisiä maanpeittokasveja, tuossa on papu ja siitä on muuta hyödynnettävää, mutta näin myös suojaa näitä nuoria kahvipensaan taimia ja sitten myös sitovat hiiltä, eli haetaan nyt tämmöisiä keinoja, mitä viedään eteenpäin. Eli mikä meidän näkökulmasta muuttuisi yritysvastuulain myötä, niin edelleen se on kyllä sitten se, että kyllä sitä kokonaisvaltainen riskinarviointiprosessin kehittäminen on se ehkä keskeisin, mikä tässä on sitten iso asia, että systematisoidaan sitä due diligencea edelleen silleen, että se yhdistää paremmin sitten ympäristöasioita ja tätä ihmisoikeusasioita, että näitä on ehkä niitä on johdettu vähän omina osa-alueina aikaisemmin, mutta että kun niissä on erityyppiset ne niin kuin viitekehyksetkin ollut taustalla. Sitten toinen iso on kyllä sitten, mikä muuttuu, niin kyllähän meidän niin kuin datavaatimustarpeet kasvaa ja tämmöinen niin kuin intelligence, että miten me voidaan ennustaa paremmin myös sitä tulevaa, että me päästään semmoiseen parempaan osumatarkkuuteen myös riskien arvioinnissa. Ja kolmas mä näen on tämmöinen juurisyiden tunnistaminen ja niihin vaikuttaminen yhteistyössä, että se mitä ei vain voi välttämättä niin kuin omilla kaupallisilla suhteilla ratkaista, niin meidän on tärkeää tunnistaa nämä, että mitkä on sitten semmoisia yhteistyöalustoja ja miten sitten niin kuin, kansallisiin asioihinkin voisi laajemmin vaikuttaa, niin sen tärkeys on erityisen relevanttia nostaa. Ja loppuun mä kiteytän tämän menestystekijät tulevaisuudessa, eli alaosa on sitä, että mitä mennään nyt tällä, että yritysvastuussa on kuitenkin aina se taso, että tehdään ja halutaankin. Mä haluan, että siellä säilyy se semmoinen niin kuin mahdollisuus edelläkävijyyteen, koska sitä kautta syntyy innovaatiot ja uudet ratkaisut. Ja sitten tämä alaosa on sitä perusprosesseja ja niitä niin kuin riskien mitikointia. Eli mä toivon, että säilyy tämä rohkeus. Meidän pitää hyväksyä myös sitä niin kuin edelleen semmoista, että kaikista asioista ei ole vielä tarkkaa tietoa ja dataa, epätäydellisyyttä, mutta että yhteistyön kautta niin säilyy luottamus ja rakentuu luottamus siihen, että oikeasti kaikki pyritään menemään samaan suuntaan. Ja näiden niin kuin nelikentän ja tällaisten tekijöiden kautta niin uskon kyllä itse, että positiivisia vaikutuksia saadaan aikaiseksi. Kiitoksia. Kiitos tosi paljon, Lea. Siis just nämä sun kiteytykset tuossa lopussa, tämä riskinarvioinnin kehittäminen ja sitten nämä datavaatimukset ja yhteistyöllä juurisyihin puuttuminen, ne on varmasti sellaisia, jotka sitten tavallaan niin kuin käytännössä tulee niin kuin mahdollistaa tämän yritysvastuudirektiivinkin toimeenpanon. Mutta en tässä kommentoi sen enempää, vaan kutsusin Niina Elomaan SOK:sta käyttämään puheenvuoron. Siis Niina, sähän edustat sellaista alaa, josta aina kysytään, että miten ihmeessä te voitte hallita ne 10 000 tuotteet, mitkä teidän ja niiden eri vastuullisuusnäkökohdat, jotka on teidän hyllyillä, niin olet varmasti kuullut tämän kysymyksen monta kertaa, mutta kuinka te vähittäiskauppa voitte taata myymien tuotteiden vastuullisuuden ja miten toimitte? Ole hyvä. Kiitos paljon Heidi ja mukava jatkaa tuosta
tuosta Lean esityksestä ja oikeastaan niistä kommenteista, mitä Leakin tuossa jakoi, niin mä pyrin nyt menemään kanssa hyvin käytännönläheisesti siihen, että miltä tämä tilanne meidän mielestä näyttää ja minkälaisia haasteita tässä on. Nyt kun mä esitän näitä asioita ja näitä haasteita, niin mä haluan myös sillä tavalla niin kuin oikeastaan sanoa, että me ollaan oltu aktiivisesti myös itse niin kuin tukemassa tätä säädäntöä ja tämän säädännön syntymistä ja peukutetaan sitä isosti, mutta niin kuin ehkä niin kuin ne haasteet, mitä esille nostan, niin näin missään nimessä tarkoita sitä, että niin kuin emme olisi sitä mieltä, että säädäntö on hyvästä. Kyllä se on ja kyllä sitä tarvitaan, niin kuin tässä edelläkin on tullut esille. Tosiaankin, miten vähittäiskauppa voi taata myymiensä tuotteiden vastuullisuuden, niin pyrin sitä nyt vähän muutamin käytännön jutuin tuossa kuvaamaan. Mä haluan ihan ensimmäiseksi sanoa, että me ollaan niin kuin tehty tätä ihmisoikeustyötä tosi pitkään ja me ollaan myös niin kuin haluttu nostaa sitä esille sillä tavalla, että ei pelkästään se, että me ollaan tehty nämä ihmisoikeusperiaatteet ja meillä on eettiset periaatteet ja me ollaan sitouduttu ihmisoikeuksien kunnioittamiseen, mutta me ollaan myös tehty sitä kansalaisyhteiskunnan niin kuin tukemistyötä ja ihmisoikeuksien niin kuin tukemista siellä hankintaketjuissa. Ja kirjattu myöskin se, että kun on olemassa niitä ihmisoikeuspuolustajia tai kansalaisyhteiskunnan toimintaa, niin me olemme sitä myös tukemassa. Ja me ollaan tehty huolellisuusvelvoitteen näkökulmasta niin kuin oikeastaan se työ, mihin me ollaan fokusoitu kaikki nämä vuodet niin kuin tähän saakka, on ollut nimenomaan keskittymistä niihin sosiaalisen vastuun niin kuin näkökulmiin. Nyt huolellisuusvelvoite, ihan niin kuin tässä on edellä todettu, niin se nostaa sen fokuksen myös niihin ympäristöasioihin ja hyvä niin. Ja se on hieno asia, että ne on siellä mukana, mutta ehkä tämä niin kuin meidän kokemus ja sitten nämä näkökulmat, mitä on, niin nämä nyt keskittyy tässä mun esityksessä aika pitkälle tänne sosiaalisen vastuun puolelle. Ja kun me pyritään ennaltaehkäisemään näitä ihmisoikeusriskejä ja tavallaan niitä negatiivisia vaikutuksia, mitä meillä siinä ketjussa on, niin kyllä ne työkalut meillä tällä hetkellä perustuu aika pitkälle näihin auditointeihin ja näihin riskiraaka-aineisiin ja niiden sertifiointeihin. Ja sitten tietenkin se, että me ollaan myös huomattu se, että kun me tehdään pitkäaikaista yhteistyötä meidän tavarantoimittajan kanssa tai sitten myöskin muiden yhteistyötahojen kanssa, niin me pystytään näihin asioihin vaikuttamaan positiivisesti. Eli lyhyesti sanottuna auditoinnit, sopimusvaatimukset, tämmöiset sertifiointijärjestelmät ja yhteistyö siellä ketjussa on niitä keinoja, millä me tällä hetkellä niin kuin pyritään hallinnoimaan näitä ihmisoikeusvaikutuksia. Ja sitten meillä on ollut iso fokus myös siinä, että miltä tämä meidän oma maahantuonti ja nämä meidän omat merkit, eli nämä private labelit näyttää, ja me ollaan laitettu niihin ehkä enemmän fokusta kuin sitten siihen, että mitä siellä kaupan hyllyllä löytyy näitä niin sanottuja brändituotteita. Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä me ollaan tämän huolellisuusvelvoitteen osalta nyt ainakin omasta mielestämme niin kuin havainnoitu on se, että meidän tulee vahvistaa myös sitä, miten me valvotaan ja millä tavalla me tulemme hallinnoimaan myös niitä brändituotteita. Eli tämä on kyllä iso askel myös meille. No, Lea tuntee tämän keissin erittäin hyvin, kun on ollut tämän kanssa aikanaan S-ryhmässä tekemässä töitä, mutta me ollaan siis myös kehitetty tätä tämmöistä tutkimusmallia, joka on ollut nimikkeellä radikaali läpinäkyvyys. Nyt puhutaan syvemmästä läpinäkyvyydestä. Eli ollaan kehitetty tämmöistä tutkimusmallia, mitä me voidaan tämän auditointityön rinnalle niin kuin tuoda. Ja siellä oikeastaan niin kuin tässä mallissa on se hyöty, että me päästään pureutumaan näihin juurisyihin, me pystytään oppimaan itsekin näistä haasteista, näistä tuotantoalueista ja löytämään niitä kehityskohteita, mitä meidän pitää niin kuin yhdessä edelleen kehittää. Ja tämä on ollut erittäin hyvä malli, mutta ehkä tässä niin kuin mallissa on se haaste huolellisuusvelvoitteen näkökulmasta, että tämä työkalu toimii
osassa ja näitä voidaan aina tehdä, mutta tämän haaste on se, että nämä vie kovasti paljon aikaa, jonka seurauksena tietysti meillä pitää huolellisuusvelvoitteen näkökulmasta olla sit myös skaalautuvia malleja. Idea on aina se, että sitä tutkii joku muu kuin me, ja niinpä esimerkiksi tämän tomaattikeissin kumppani oli silloin Oxfam, ja sen jälkeen kun on tämä selvitys tehty, niin me ollaan myös jatkettu sitä yhteistyötä siellä niin kuin näiden sidosryhmien kanssa ja pyritty parantamaan sitä tilannetta. No se, mitä me nyt sitten seuraavaksi tehdään, on se, että tästä on tulossa raportti pian. Me ollaan nyt tehty toinen tämmöinen hanke, joka koskee tekstiilien toimitusketjuja Bangladesissa, ja siinä meillä on ollut fokuksessa naisten ja lasten oikeudet, ja tosiaankin ymmärrys siitä, että mitkä ne haasteet siellä on ja niiden juurisyöt. Toi kuva tuossa kertoo meidän omamerkkitehtaan työntekijästä, joka siinä täyttää tällä työkalulla, joka on siis älypuhelin, ja häneltä kysytään, että miten hän itse tämän tilanteen on kokenut, minkälaisia asioita siellä on, ja jos hän ei ole lukutaitoinen, niin hän pystyy tuosta sitten niin kuin avustetusti ja ohjatusti itse sen myöskin täyttämään, ja on sitten myöskin kieliasiat hoidettu. Eli tätä kautta saadaan sitten suoraa palautetta siitä, että millä tavalla ne työntekijät siellä näitä asioita kokevat. Ja me toivotaan, että me löydetään sieltä nyt sitten, ja ollaankin löydetty kehityskohteita ja lähdetään niitä sitten viemään eteenpäin, ja tämä raportti on tulossa pian julki. Mutta ehkä se, että jos mitä sitten, mikä tässä sääntelyssä ja tässä tekemisessä on aivan keskeistä, on se, että nyt kun puhutaan tästä yrityksen ja kaupan näkökulmasta erityisesti, on se, että me ollaan haluttu tuoda se esille, että me koetaan hyvin tärkeänä, että tämä ketjun jokainen porras on mukana tässä toiminnassa, ja näitä odotuksia, niitä vaatimuksia, niin niitä rakennetaan siellä askel askeleelta sen ketjun mukana. Ja sitten, että ymmärretään oikeasti myöskin se, että mihin se yritys pystyy vaikuttamaan, me pystytään monin asioihin vaikuttamaan, ei kaikkiin. Ja sitten nähdään myöskin se, että tuolla on ne YK:n ohjaavat periaatteet, että jos me pystytään vain globaalisti sitten jatkamaan tätä nyt, mitä EU:ssa tapahtuu, niin tämä YK:n ohjaavat periaatteet on ihan se keskeinen pohja, jonka pohjalta me voidaan ponnistaa myös eteenpäin, kun mietitään sitä, että tätä mallia haluttaisiin viedä sitten muuallekin maailmaan. Me koetaan myös tärkeäksi se, että me määritellään hyvin tarkasti ja täsmällisesti ja kohtuulliseksi se, että mitä me pystytään siitä arvoketjun tuntemisesta niin kuin sanomaan, ja ne odotukset on niin kuin realistisia. Se on yritykselle tärkeää, jotta me pystytään myös toimimaan sen säädännön pohjalla. Ja sitten se, että tarvitaan myös siellä ketjussa, siinä arvoketjussa sitä osaamista ja sitä asenteiden kehitystä. Mä voin vielä tuosta Bangladesin hankkeeseen viitaten voin sanoa sen verran, että siellä on nyt nähty ihan selkeästi se, että kun meillä on pitkäaikainen toimitussuhde, me ollaan pystytty rakentamaan sitä pitkäjänteisesti, niin me ollaan myös nähty se, että tämä toimijoiden osaaminen ja niiden asenteiden kehittyminen on ollut positiivista. Eli myös se pitkäjänteinen yhteistyö on ihan keskeinen juttu. Mä otan nyt yhden suoran keissin, jonka kautta mä myös valotan näitä haasteita, mitä on ollut. Me tehtiin siis vuonna 2020 tämmöinen selvitys ihan meidän omien merkkien ja maahan tuomien vaatteiden ja jalkineiden tehtaille. Ja idea oli siis se, että me haluttiin tietää, että kuinka hyvin me pystyttäisiin pääsemään siitä ensimmäisestä portaasta eteenpäin ja kuinka paljon tietoa me sieltä saadaan. Ja meillä on niitä siis 220 kappaletta oli vuonna 2020 näitä suoria toimittajia. Joku kysyy, miksi niitä on niin paljon. No se johtuu siitä, että myös nämä tehtaat on hyvin erikoistuneita niihin tiettyihin tuotteisiin, mitä ne tuottaa. Eli joku tuottaa kenkää, joku sukkaa, joku neulosta, joku paitaa ja niin edelleen. Eli tavallaan tämän takia näitä tehtaita myös on niin kuin paljon. Kysymys ei ole siitä, että me halutaan, että niitä on pilvin pimeä, vaan se, että niitä tarvitaan paljon, koska ne on myös erikoistuneita tuottamaan tiettyjä vaatteita tai jalkineita. No mehän ajatellaan tämä, että arvoketju on tämän näköinen, että se menee sieltä raaka-aineesta ja sitten se tulee kuluttajalle ja sitten se kulkee tuossa putkessa. Niin totuus on kuitenkin toisenlainen. Eli se näyttää jokseenkin tältä. Eli hyvin paljon siellä kulkee niitä asioita, jossakin kohdassa sitä prosessointia ja langanvalmistusta tapahtuu, ne toimenpiteet, värjäystä, painamista, kankaanvalmistusta,
ne voi ollakin jossakin yhdistettynä, jossakin ketjussa ja niin edelleen. Eli nämä toimitusketjut ei ole mitenkään yhteneväisiä. Tämä asettaa tietysti sen haasteen meille. Ja jos me nyt katsotaan sitten, että vähän skaalataan tätä ja ajatellaan näitä, meni liian vilkkaasti, miten tämä niin kuin, tavallaan suhteutuu tähän koko S-ryhmän tekemiseen, niin tämä otos, mikä me otettiin, niin se on vain 0,3% meidän kaikista tavarantoimittajista, joita on noin 17 000 kappaletta. Se on iso osa meidän omamerkkiostoista, mutta sitten taas 23% vaan niistä tehtaista, jotka meille valmistaa. Ja me lähetettiin se siis 50 tehtaalle ja me saatiin 33 vastaus. Ja nyt jos me katsotaan sitten, että miltä se niin kuin näyttää, niin me tiedetään se, että kun meillä on 33 tehasta, siellä on 16 000 työntekijää, mennään seuraavaan tasoon, niin meillä on 400 materiaalitoimittajaa ja siellä on jo noin 47 000 työntekijää ja me ollaan vasta siinä kakkosvaiheessa. Eli me ollaan aika pitkällä siinä ketjussa ja tämän takia on äärimmäisen tärkeää, että me ollaan niin kuin yhteistyössä ja mietitään myös sitä datan kehittymistä, koska me nähtiin myös se, että kun me kysyttiin sitten, että kuinka valmiita te olette paljastamaan ja kertomaan täsmällisesti näitä tietoja täällä ketjussa, niin aika harva sitten kuitenkin oli siihen valmis. Eli myös nämä meidän tavarantoimittajat eivät ole tällä hetkellä ainakaan sellaisessa tilanteessa, että ne olisi valmiita ja halukkaita kertomaan tätä tietoa eteenpäin, jolloin myös me ollaan niin kuin vaikeassa tilanteessa siinä, että miten paljon me voidaan kertoa ulospäin. No nyt kun mä sanon näin, niin tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että tämä on mahdotonta, mutta tämä tuo ehkä sen yhden haasteen ja yhden asian, jonka haluan tähän nostaa, on se, että on äärimmäisen tärkeää, että me myös kehitetään sitä dataa, joka tässä arvoketjuissa kulkee, että me saadaan sitä tietoa, jotta me voidaan sitä kuluttajille kertoa ja jotta me voidaan niin kuin viedä niitä asioita eteenpäin, jotta se kuluttaja, se meidän asiakas pystyy tekemään sit niitä omia valintojaan. Ja tämä myös tuo ehkä sen haasteen, että miten me voidaan oikeasti tietää näistä kaikista ketjun osista niin kuin paljon ja tämä haaste siinä kyllä ehdottomasti näkyy. Ja korostan jälleen kerran sitä, että en halua sanoa, että emme tukisi tätä, mutta tämä on niin kuin käytännön tilanne. Mä päätän nyt tämän mun oikeastaan niin kuin tämmöiseen summeeraukseen, jonka haluan tässä sanoa, on se, että millä me voidaan niin kuin varmistaa näitä asioita, on se, että meillä on niitä sopimusvaatimuksia, joita me pyrimme sitten siinä ketjussa myöskin niin kuin laittamaan eteenpäin ja korostamaan sitä, että nämä vaatimukset on tarpeellista viedä eteenpäin. Meidän täytyy tehdä valvontaa ja meidän täytyy varmentaa niitä asioita. Se valvonta ja varmentaminen siinä ketjussa on myös äärimmäisen tärkeä. Ja eikä tule nyt siis koskemaan enää vain näitä ihmisoikeuskysymyksiä tai niiden sosiaalisen vastuun näkökulmasta, vaan myöskin sieltä niin kuin ympäristönäkökulmasta. Ja nämä prosessit on sellaisia, joita meidän on tarpeen ihan selkeästi niin kuin kehittää ja viedä eteenpäin. Tämä tulee tarkoittamaan yhteistyötä meidän kumppaneiden, meidän tavarantoimittajien kanssa, niin meidän omamerkkituotteissa kuin myös niissä brändituotteissa. Eli yhä syvempää yhteistyötä niin kuin tarvitaan ja myöskin näissä niin kuin tilanteissa, joissa me halutaan kehittää ja nähdään tarpeeksi riskiarviointien perusteella kehittää vaikka sitä syvempää yhteistyötä joissakin arvoketjuissa, niin se yhteistyö nousee ihan arvoon arvaamattomaan. Me ei voida sitä tehdä yksin, eli tarvitaan myöskin niitä kumppaneita. Se, missä me tullaan tämän huolellisuusvelvoitteen osalta tarvitsemaan niitä lisätoimenpiteitä, niin on selkeästi se, että meidän täytyy kehittää osaamista. Ja se osaamisen kehittäminen ei tarkoita pelkästään sitä, että me kehitetään sitä vastuullisuudessa, vaan se tarkoittaa sitä koko organisaatiossa. On kyettävä hahmottamaan ne toimenpiteet ja ne asiat, joita täytyy ymmärtää silloin, kun tehdään liiketoimintapäätöksiä. Miten vastuullisuus heijastuu niihin liiketoimintapäätöksiin? Mitä se huolellisuusvelvoite edellyttää meiltä, kun me teemme niitä liiketoimintapäätöksiä? Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että meidän järjestelmiä, eli sitä dataa, pitää pystyä
kehittämään ja sen datan vastaanottamista ja sen liikkumista siellä niin kuin meidän eri prosesseissa ja koko siinä ketjussa, sitä pitää kehittää selkeästi eteenpäin. Ja meidän on myös tarpeen aidosti tunnistaa ne prosessit, joita meidän täytyy parantaa. Ne prosessit, joihin liittyy niin sitä ympäristöön kuin sosiaaliseen vastuun liittyvää huolellisuutta. Ja mitä ne tarkoittaa esimerkiksi näin isossa talossa kuin S-ryhmä ja mihin kaikkialle ne sitten ulottuvatkaan. Mä kirjasin tuohon sellaisen asian, että odotukset läpinäkyvyydelle ovat epärealistisia. Ja tämä on ehkä se, että toi case, minkä näytin tuosta meidän tekstiiliketjuista, niin se, että on rehellistä sanoa, että jokaista narahdusta siitä ketjusta me emme tule tuntemaan, emmekä tunnistamaan, emmekä tietämään, mitä siellä koko ajan tapahtuu. Mutta se, että jos me pystytään parantamaan sitä, että me saadaan paremmin informaatiota ja pystytään se luottamuksen ilmapiiri luomaan niin kuin meidän kumppaneiden kanssa siitä, että näitä asioita voidaan niin kuin avoimesti kertoa ja me olemme yhdessä kehittämässä asioita eteenpäin, niin se on minusta jo vallan mainiota. Ja silloin myöskin tavallaan se luottamuksen kasvun myötä me pystytään saamaan paremmin myös sitä tietoa. Ja sitten kaiken kaikkiaan tämä datan hallinta tässä arvoketjussa, tämä tulee vaatimaan meiltä paljon myös työtä. Ja ehkä myös sellainen asia, että tuossa ympäristöpuolella, niin se, että nyt kun meillä on olemassa tietenkin tähän niin kuin sosiaalisen vastuun näkökulmaan tehty paljon työtä ja on olemassa näitä prosesseja ja malleja ja riskinarviointia, niin totta kai se auttaa meitä eteenpäin myös sen ympäristönäkökulman huomioimisessa tuon säädännön myötä paremmin, mutta se on myös asia, joka meidän pitää tietyllä tavalla luoda niin kuin tässä prosessi- ja järjestelmä- ja osaamisnäkökulmassa. Eli se on asia, jota meidän pitää S-ryhmässä vielä kehittää eteenpäin. Mä itse ehkä nostasin, kun tuolla oli kysymys aiemmin siitä biodiversiteetistä ja siitä, että miten se tulee huomioiduksi, niin mä näen itse niin, että se biodiversiteetti on ihan keskeinen osa sitä, että vaikka säädännössä puhutaan nyt ilmastosta vahvemmin, niin kuitenkin sitten jos miettii tätä huolellisuusvelvoitesäädäntöä tai ajatellaan vaikka taksonomiaa tai raportointia, niin samalla tavalla sitä biodiversiteettiä pitää kohdella ja sen suhteen niin kuin samantyyppisiä arviointeja tehdä, kun tehdään muissakin niin kuin ympäristönäkökulmissa. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että se pysyy siellä niin kuin mukana. Ja ehkä sellaisena yhtenä nostona, kun oli ilo ja kunnia olla mukana siellä Montrealin kokouksessa tuossa ennen joulua, niin muutamissa yhteyksissä niin kyllä kehittyvät maat nostivat myös esille sellaisen näkökulman, että kun Euroopassa säädäntö kiristyy, niin he näkevät sen myös niin kuin itsensä kannalta tämmöisenä, voiko sanoa, kauppapoliittisena esteenä, ja se on näkökulma, joka on myös hyvä huomioida, ja ei tietenkään estä sitä positiivista kehitystä, mitä EU:ssa tehdään tällä hetkellä tämän säädännön parantamiseksi, mutta näkökulma, joka sieltä kehittyvistä maista kyllä useammassakin keskustelussa nousi esille. Mutta mä päätän nyt tähän tämän oman esitykseni, joka oli käytäntöön menevä ja ehkä näitä haasteita, mitä tässä nousee ja korostan edelleen, että suhtaudun erittäin positiivisesti tähän säädäntökehitykseen ja vaikkakin näitä haasteita halusin tuoda myös tähän keskusteluun mukaan. Kiitos. Ja paljon kiitos Niina. Tässä oikeastaan kummatkin teistä, sekä Lea että Niina, niin puhuitte tästä datasta ja yleensä siitä, että pitää kehittää osaamista ja syventää yhteistyötä kaikkien eri toimijoiden kanssa siinä arvoketjussa. Niin tämä on erittäin hienoa, että te olette jo tehneet tätä, että te olette valmiita. Meillä on 2 kysymystä täällä. Toinen on sellainen, että miten EU:n yritysvastuudirektiivi huomioi yritysten harjoittaman viherpesun? Ihan mainio kysymys. Juuri rupesin lukemaan kirjaa Viherpesuopas, joka on ilmestynyt viime vuonna. Suosittelen.
Ja sitten toinen kysymys, miten sertifiointi sekä kansainvälinen auditointi toimii konkreettisena työkaluna? Mitä siinä on kiitettävää, mitä mahdollisia riskejä? Eli auditoinnit, sertifioinnit, niihin kyllä ainakin Lea viittasikin niihin. Niin haluatteko vastata, ja katsotaan, jos meillä olisi aikaa ottaa sitten Sonjaltakin tähän vielä kommentti. Meillä ei ole muita kysymyksiä, että jos vaikka Lea sinä aloitat. Joo, kiitoksia. Jos mä vaikka aloitan noista auditoinneista, kun käytetään sekä kansainvälisiä kolmannen osapuolen, mutta sitten meillä myös omat ihmiset vierailee säännöllisesti niissä, niin siinä on 2 elementtiä. Kyllä me saadaan kiinni sieltä, niin kuin varsinkin jos niitä tehdään, nyt katos äänet, kuuluuko? Me kuullaan kyllä. Joo, no niin. Kyllä me saadaan auditointien kautta niin poikkeamia esille. Siinä se toimii. Eli jos siellä on tietynlaisia väärinkäytöksiä, on ne sitten niin kuin työaikaan liittyviä johtamiskäytäntöjä tai ihan tämmöisiä zero tolerance-asioita, niin niitä tulee kyllä, ne saadaan ilmi, se on tärkeää. Sitten se, miten niitä hoidetaan eteenpäin, se dialogi, se pitkäaikainen kumppanuus ja sitten niin kuin meidän omat aktiviteetit ja toiminnat, niin ne on just sitä, mikä rakentaa semmoista luottamusta. Ja sen luottamuksen ilmapiirin rakentaminen on tosi tärkeä, koska se mahdollistaa sen, että on uskallusta niin kuin muuttaa sitä niin kuin johtamiskulttuuriakin sellaisessa toimintaympäristössä, missä kansallinen lainsäädäntö on vaikka erilainen. Niin siihen suuntaan, että ollaan avoimempia antamaan sitä tietoa toisten käyttöön. Meillä on ollut tässä hetkelläkin käytännössä yksi sellainen tapaus, missä me ollaan tosi paljon käytetty aikaa meidän kumppanin kanssa niin kuin ohjeistaa ja neuvoa siihen, miten rakentaa niitä parempia rekrytointikäytäntöjä nyt siirtolaistyöntekijöille. Eli se on tosi konkreettinen kyllä työväline. Siinä pari hyötyä. Kiitos. Mä voisin jatkaa tuosta, siis on ihan täysin samaa mieltä, mitä Lea sanoi, että ne auditoinnit on niin kuin todella tärkeä työkalu ja ehkä just se, että ehkä ne pitää vain ymmärtää sillä tavalla, että ne on yksi työkalu. Jos mä näihin sertifiointeihin sitten sanoisin, niin siinä on vähän niin kuin sama juttu, että ne kyllä asettaa sen niin kuin vaatimustason tietylle tasolle myöskin sille toimijalle ja sitten se, mikä siinä on, niin ne myös indikoi sitä, että minkälaisia odotuksia on, jolloin ne myöskin antaa semmoista inputtia siihen, että mihin suuntaan asioita pitää kehittää. Nyt ehkä se, että tietyissä asioissa ja tietyissä tilanteissa niin mun mielestä ne ei välttämättä riitä sitten esimerkiksi siihen, että mitä pitäisi tehdä niin kuin vielä lisää. Ja ehkä siinä tulee just tämä yhteistyö. Että tässä on kyllä, niin kuin, jos ajatellaan, että me lähdetään sieltä niin kuin epäkohtien löytämisen kannalta, niin siinä tuo luottamuksen luominen on kyllä ihan ensiarvoisen tärkeää, että se ei muuten toimi. Ja sitten mä ehkä nostan vielä sellaisen, niin kuin mikä tässä on, niin nyt me puhutaan aika herkästi myös siitä, että me puhutaan näistä pitkistä arvoketjuista, ja itsekin tuossa esityksessä niin siinä puhuin, niin täytyy muistaa, että näitä tilanteita on myös Suomessa, että me ollaan myös niiden kanssa niin kuin tekemisissä, että meillä on täällä myöskin niin kuin siirtotyöläisiä ja ihmiskaupan uhrien niin kuin tilanteita ollut ja niihin pitää myös tarttua. Ja myös se, että me pystytään täällä luomaan niin kuin esimerkiksi meillä omassa marketissa vaikka niin hyvä luottamuksen ilmapiiri, että ihmiset uskaltaa sanoa, on se sitten vaikka meidän palveluntoimittaja siellä, vaikka siivousfirma, että ne uskaltaa ja pystyy sanomaan sen asian, että hei, täällä on nyt se työntekijä siellä, että kaikki ei ole kunnossa. Niin tämähän on myös sitä, mitä meidän pitää pystyä niin kuin sit itse luomaan. Että se luottamus on kyllä näiden niin kuin epäkohtien nostamisessa mun mielestä hirvittävän tärkeä asia. Työkalupakki on sellainen, että siellä on paljon eri kerroksia ja toi on yhtä, että sitten kun halutaan mennä just siihen vaikka niihin ilmastoasioihin, niin mulla on yksi esimerkki on just se, että mä oon viimeisen vuoden aikana käyttänyt tosi paljon aikaa, että mä oon tavannut kaikki isoimmat strategiset niin kuin tavarantoimittajakumppanit Paulikin ja käyty läpi ihan sitä, että kellä ilmastonmuutos on siellä, onko niillä yhtiötasoiset tavoitteet, onko se siellä agendalla ja on strategiat. Nyt me tehdään yhteisiä roadmappeja näihin asioihin, että miten niitä lähdetään vähentämään ja sillä mä uskon, että oikeasti saadaan niin kuin isompi muutos aikaiseksi. Sonja, kyllä, ja se on esimerkiksi päästöjen osalta niin tärkeä kommentti. Mä vielä silleen sanon, että jos niin ajattelee vaikka S-ryhmää
meidän arvoketjupäästöt on se 98% kokonaispäästöistä, niin siinä voi arvata, että se kuinka tärkeää tuo Lea mainitsema yhteistyö on. Hyvä. Mä haluaisin kuulla oikeastaan nyt ehkä tähän sitten lopuksi Sonjalta, että saat sanoa kyllä auditoinnista ja sertifioinnistakin, mutta erityisesti nyt tämä, että miten sinusta tällä lainsäädännöllä voidaan torjua viherpesua, eli valheellisia väittämiä? No, suoraan tällä lainsäädännöllä ei torjuta valheellisia väittämiä, että EU:ssa on tulossa muuta sääntelyä siihen liittyen, on tulossa vihreitä väittämiä koskevia sääntelyitä ja sopimattomia kaupallisia menettelyitä koskevan direktiivin uudistus, joka puuttuu suoraan tähän. Mutta totta kai se, että tämä sääntely, yritysvastuudirektiivi asettaa yrityksille sen huolellisuusvelvoitteen koskien ihmisoikeuksia ja ilmastoa, niin se, että yritykset ikään kuin, jotka tämän soveltamisalaan tulee, niin pakotetaan toimimaan vastuullisemmin, niin tietysti voidaan ajatella, että se vaikuttaa siihen, että silloin ehkä ne markkinointiväittämätkin pitää paremmin paikkaansa, mutta suoraan markkinointiväittämiin tämä ei pure, koska sitä varten tehdään toista lainsäädäntöä. Mutta sitten sertifiointi- ja auditointijärjestelmistä niin on hyvä tietysti huomata, että niitä on satoja erilaisia, että niitäkään ei voi pistää yhteen muottiin. Ja tuossa mun esityksessä, kun sanoin, että se on huono idea komissiolta, että sitä vastuuta voisi siirtää näille kolmannen osapuolen valvontajärjestelmille, niin siitä olen edelleen samaa mieltä, mutta toki niin kuin Lea nosti esiin, niin se mun näkemykseni ei tarkoita sitä, etteikö me pidettäisiin Finnwatchissa edelleen niin kuin auditointi- ja sertifiointijärjestelmiä erittäin tärkeänä työkaluna, että ilman muuta ne on tärkeä työkalu, mutta niitäkin pitää parantaa. Ja nimenomaan tämä yritysvastuudirektiivi niin nähdään sillä, että se kirittää niitä auditointijärjestelmiä ja sertifiointijärjestelmiä parantamasta omaa toimintaansa. Et me Finnwatchissa julkaistiin just viime vuoden lopulla semmoinen päivitysraportti kuin Kaalimaan vartijat 2, että jos joku on erittäin kiinnostunut auditointi- ja sertifiointijärjestelmistä, niin siinä on aika tuhti paketti siitä, että mitä niiden parissa tällä hetkellä tapahtuu. Ja me havaittiin, että järjestelmillä ei oikeastaan yhtä järjestelmää lukuun ottamatta niin ollut mitään omaa huolellisuusvelvoiteprosessia. Ne järjestelmät eivät niin kuin itse aktiivisesti arvioi sitä, että miten ne kunnioittaa itse ihmisoikeuksia ja miten ihmisoikeudet tulee huomioiduksi niiden kriteereissä. Ja tämän tyyppisiä niin kuin systemaattisia ongelmia me pystytään muuttamaan sitten tällä yritysvastuudirektiivin avulla. Eli varmistamaan, että kaikki ihmisoikeudet esimerkiksi otetaan huomioon. Elämisen riittävä palkka on yksi niistä juurisyistä, mitkä Lea mainitsi tuossa esityksessään, joka tällä hetkellä hyvin harvassa auditointi- ja sertifiointijärjestelmässä niin on kriteeristössä mukana. Ja niihin juurisyihin pystytään puuttumaan, kun sinne tulee se lainsäädäntö taustalle, niin se luo sen motiivin silloin parantaa niitä vapaaehtoisten järjestelmien kriteereitä. Kiitos. Me aletaan olla lopulla tässä keskustelussa ja aivan valtavan mielenkiintoisia ja konkreettisia ajatuksia ja selostuksia siitä, miten te toimitte, on tullut mukaan lukien nämä Finnwatchin tärkeät raportit. Mä ehkä 2 huomiota tähän loppuun, niin viime viikolla kävin keskusteluja kehittyvien maiden pientuottajien kanssa, siis maatalousalan pientuottajien kanssa, jotka on aika huolissaan siitä, että mitä tämä EU-sääntely heille merkitsee. Että heillä on niin kuin aika rajallinen kyky esimerkiksi niin kuin ottaa osaa tähän jäljitettävyysketjuun, että miten tämä kaikki tieto saadaan koottua. Että se ei ole ihme, että sit jossain maassa, niin kuin Niina sanoi, niin on tullut näitä ajatuksia siitä, että tässä voisi epäillä, että kyse on niin kuin EUn asettamista kaupan esteistä. Mutta ehkä siinä sitten se, mitä te olette kaikki korostaneet, tämä yhteistyö. Minulla on sellainen käsitys, että se on se tapa puuttua niihin juurisyihin ja se on se tapa sitten tavallaan niin kuin auttaa kapasiteetin rakentamisessa niin kuin köyhiä maita, jotka usein on esimerkiksi näiden perushyödykkeiden tuottajia. Et sitä me ollaan niin kuin painostettu komissiota tässä kovasti ja kun tässä on nyt muutakin pöydällä kuin tämä yritysvastuudirektiivi, nyt valmiina on jo metsäkatoasetus tai sen vastainen asetus, ja siellähän siis niin kuin ihan loppumetreillä tiukennettiin sitä komission velvollisuutta muodostaa tämmöisiä kumppanuuksia kehitysmaiden kanssa, että he pystyvät ikään kuin, toteuttamaan ne meidän uudet markkinavaatimukset esimerkiksi metsäkadon suhteen, jolla on muuten iso merkitys tietysti biodiversiteettiasioissa, mutta monessa muussakin. Eli toivottavasti nämä yhteistyökuviot ja myöskin se, että EU ja EU-jäsenmaat niin kuin lähtee esimerkiksi kehitysyhteistyön keinoin niin kuin miettimään sitä, että miten siellä niin kuin
niissä tuotanto-olosuhteissa voidaan sitten taata se, että lapset on koulussa eikä pellolla ja että jotenkin myöskin löytää keinoja yhteistyössä muiden kanssa siitä, että tämä elämiseen riittävä tulo ja palkka on jotenkin sitä on pystyttävä edistämään, koska lopetan ehkä siihen, että mulle oli valtava oivallus joskus, kun mä tajusin, että eihän nämä Länsi-Afrikan köyhät kaakaontuottajat useinkaan edes tiedä, miten suklaa maistuu, koska se on niin kuin kallis luksustuote, johon meillä on varaa, mutta heillä useinkaan ei. Mutta hei, kiitos teille kaikille tässä olen itsekin oppinut taas paljon niin kuin jokaisessa keskustelussa teidän kanssa ja edetään tämän lainsäädännön valmistelussa ja olkaa yhteyksissä ja kiitos kaikille osanottajille siitä, että olitte mukana tällä MEPPI-kurssilla. Kiitos ja mukavaa illanjatkoa. Kiitos paljon. Kiitos paljon.